huomausta varten, ei auta teitä ollenkaan, mutta toivottavasti kuulette. Hei, tervetuloa kaikki tosi paljon tähän DigiIn-hankkeen aloitusseminaariin. Mä ihan lyhyesti tässä vaan esittelen itseni, eli mä olin Tarja Heponiemi, THL:n tutkimusprofessori ja tämän DigiIn-konsortion johtaja. Ja DigiIn on siis strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama hanke. Tänä kesäkuussa saatiin tietää, että saatiin tätä rahaa ja ainakin 3 vuodeksi, mutta tarkoitus olisi, että olisi myöskin seuraava 3 vuoden periodi, jos hyvin menee ja onnistutaan, niin saadaan todennäköisesti vielä jatkorahoitusta, että onnistuessaan 6 vuoden projekti. Mutta sen pitemmittä puheitta ja tervetuloa myöskin kaikki, missä se kamera on, kaikki. Niin, tervetuloa myös kaikki striimaukseen siellä nettiyhteydessä ja varsinkin Rauman porukalle. Meillä on ilmoittautunut oikein iso porukka, joka on siellä Raumalla kuuntelemassa tätä. Teille varsinkin tervetuloa ja kaikille muillekin. Huomenta munkin puolesta kaikille. Mä oon johtava asiantuntija Hannele Hyppönen ja Tarjan kollega. Tutkinut tätä sote-digiä vuosikymmeniä. Onko se nyt tästä ylöspäin vai oikealle päin, tänne päin. Ja, meillä on itse asiassa vuodesta 2003 alkaen ollut tällaista seurantaa, valtakunnallista seurantaa sosiaali- ja terveydenhuollon digitalisaatiosta. Ja alusta asti me on kytketty se aika tiiviisti tuohon sote-digitalisaation valtakunnalliseen sääntelyyn. Ja STM:n tuella. Ja meillä on ollut alussa yksi kysely ja myöhemmin vähän enemmän. Kiinnostus tähän aineistoon on ollut aika suurta. Ja myöskin niin kuin tavallaan tähän seurannan tekemiseen, että ihan niin kuin omalla innostuksella on paljon asiantuntijoita ollut mukana kehittämässä kyselyjä ja hyödyntämässä sitä aineistoa. Meillä on seurannan viiteskehyksenä tällainen Pricen ja Laun tämmöinen karkein viitekehys, joka kuvaa sitä, katsotaan nyt osaanko mä tätä käyttää, joo, että kun järjestelmä kehitetään ja otetaan käyttöön, niin ensimmäisenä seurataan sen saatavuutta, eli tarjontaa, että missä määrin erilaisia härpäkkeitä on tarjolla ammattilaisten tai kansalaisten käyttöön. Ja sen jälkeen, kun tarjonta on olemassa, niin voi tulla sen käyttöä. Ennen tavallaan tarjontaa ei voi olla käyttöä. Ja vasta kun käytetään, niin toiminta voi muuttua. Ja vasta kun toiminta muuttuu, niin voidaan saada hyötyjä siitä järjestelmän käytöstä. Eli tällä periaatteella ollaan edetty, ja tässä on nyt sitä tavallaan sitä historiaa. Me aloitettiin nimenomaan tästä tarjonnasta, ja on julkaistu aika paljon tästä tarjonnasta tavallaan valtakunnallisia seurantaraportteja, ja 2009-10 sitten tehtiin semmoinen laajempi katsaus, että mitä kaikkea pitäisi seurata. Ja sitten alku tuonne 2010 oli terveydenhuollon tietojärjestelmäpalveluiden seurantaa, ja 2010 jälkeen otettiin sosiaalihuollon organisaatiot mukaan, ja samalla aloitettiin jo miettimään myös ammattilaisten näkökulmaa ja kansalaisten näkökulmaa, ja tässä vaiheessa tuli mukaan käytön ja koettujen vaikutusten seuranta. Sitten kun tuli tämä sote-tieto hyötykäyttöön strategia, niin me kytkettiin siihen nämä seurantatavoitteet, ja julkaisujen määrä on lisääntynyt, ja ensi vuonna 2020 meille tulee vielä yksi uusi ammattiryhmä, sosiaalihuollon ammattilaiset, mukaan tähän seurantaan. Eli tällä materiaalilla aletaan nyt käydä läpi vähän sitä, että minkälaista tämä sote-digin nykytilanne on.
Ja nämä on siis kyselytutkimuksia ollut, ja myös Kantapalvelujen lokitietojen analyysi on ollut niin kuin asialistalla koko ajan, mutta sen tiedon saatavuus ei ole ollut ihan niin helppoa. Mä käyn nopsasti läpi näitä tuloksia. Täällä kalvoilla on paljon enemmän asiaa kuin mitä mä ehdin puhua. Otsikkotasolla on se pääasia ja mä en käy lukemaan näitä kalvoja kaikkia läpi. Mutta mä tein nämä sen takia, että täältä pääsee sitten, kun nämä tulee jonnekin sivuille, minne tapahtumakalenteriin sinne saataville, niin sieltä pääsee sitten katsomaan niitä tarkemmin niitä sisältöjä ja sitten myös pääsee lähdetietoihin käsiksi. Eli jos ihan yhdellä lauseella voisi sanoa, mitä on tapahtunut tässä kansalaisten näkökulmasta, niin sähköisten palveluiden tarjonta kansalaisille ja myös niiden käyttö on edennyt. Se on pikkuhiljaa kasvanut koko ajan, mutta alueelliset ja käyttäjäryhmittäiset erot on suuria ja lisäksi ihan kaikkia sellaisia palveluita, mitkä kansalaisten omaehtoista selviytymistä voisi tukea, niin niitä ei ole kunnolla tarjolla vielä. Tässä on hyvin pientä tekstiä. Pointti tässä on se, että tässä on tuolla. Nämä on kaikki eri sähköisiä toiminnallisuuksia, mitä kansalaisille on tarjolla. On ajanvarausta ja on yleistä terveystietoa ja on viestin välitystä ja on palautteen antamista. Kaikkia sähköisiä palveluita, mitä kansalaisille on tarjolla. Ja tässä näkyy niin kuin terveydenhuollon organisaatiot. Täällä on 100% organisaatioista tarjoaa jotain palvelua, mutta tästäkin näkee, että palvelukohtainen vaihtelu on ihan hirvittävän suurta. Mutta jos vertaa 2014, joka on vaaleansininen viiva, ja 2017, joka on tämä tumman sininen viiva, niin kuitenkin pientä parantumista on tapahtunut ja aukkopaikkoja on korjailtu, mutta aika tämmöistä, että jos miettii sitä, että mitä kaikkea asiointi on tiedon hankinnasta yhteydenottoon ja sitten vuorovaikutukseen ja seurantaan ja palautteen antoon. Ja tässä tällä akselilla pitäisi olla ne kaikki palvelut, niin on se vähän pätkittäistä se sähköinen asiointi kokonaisuutena, se prosessi asiakkaan näkökulmasta. Täällä on vastaava sosiaalihuollon profiili. Siellä ei ihan 100% ole vielä missään. Ja täällä on myös aika tällaista kuoppasta tämä meno vielä. Tässä on otettu esimerkiksi yksi toiminnallisuus tai toiminnallisuuskokonaisuus itsenäistä suoriutumista, elämänhallintaa, palvelutarpeen arviointia ja palvelujen valintaa tukevien verkkopalveluiden tarjonnasta. Ja tämä on avun tarpeen itsearviointi. Eli periaatteessa toiminnallisuus, joka on entistä enemmän nyt lisääntymässä esimerkiksi tämän ODA-hankkeen toimintojen myötä, jossa ihminen itse arvioi omaa terveydentilansa ja sitä, minkä tyyppistä apua tarvitsee ja kuinka kiireellisesti. Ja tässä on nämä profiilit alueittain sekä tämä on perusterveydenhuollossa ja täällä on sosiaalihuollossa. Ja tästä näkee tämän alueittaisenkin vaihtelun. Se on aika suurta. Sähköisten digipalveluiden käyttö on kasvanut aikaisemmasta seurantapisteestä vuoteen 2017 mennessä. Ja 78% arvioi, että kykenee itsenäisesti käyttämään peruspalveluita. 68% oli käyttänyt jotain sote-digipalvelua. Mutta 54% oli täysin samaa mieltä ainakin yhdestä sähköisen asioinnin esteestä. Meillä ei ole aikaa nyt valitettavasti tähän pysähtyä hirveän paljon, mutta nämä on tuolla raportissa kyllä kaikki kuvattu.
hauskinta tässä on se, että, oho, nyt meni väärin, että, jaha. Mitenköhän paljon se oikein hyppelehti. Tuosta piti painaa, että tämä henkilökohtaista tapaamista ei voi korvata sähköisellä yhteydenotolla. Niin tällainen käsitys oli kaikkein niin kuin yleisimmin mainittu este. Et ihmiset oli sitä mieltä, että sähköinen vuorovaikutus ei korvaa sitä kasvokkain vuorovaikutusta. Et siinä oli esimerkiksi sellaisia, just, että kun ei se ammattilainen näe sitä asiakasta, niin se ei voi. Siellä on paljon sellaista asiaa, joka jää piiloon, jos ei näe toista. Tässä on käyttöön yhteydessä, siis kansalaisten käyttöön yhteydessä olevia tekijöitä, itse arvioitu osaaminen. Ne, jotka ei kokeneet asennetta ja mahdollisuutta käytön esteeksi, korkeampi koulutus. Ja sitten toisaalta taas venäjä äidinkielenään puhuvat ja Lapissa asuvat, niin niillä oli pienempi todennäköisyys käyttää. Tässä on ihan koottu vaan yhteenveto kansalaisen näkökulmasta strategian painopistealueittain, mutta koska kello menee, niin mennään tänne ammattilaisten näkökulmaan. Täällä, jos yhdellä pitkällä lauseella voisi kuvata tätä, niin potilastietojärjestelmien käytettävyys on parantunut hieman erityisesti sairaaloissa aikaisemmista seurantapisteistä, joita on noin 3 vuoden välein toteutettu. Mutta tietojen saatavuus toisesta organisaatiosta on edelleen heikkoa, tai se koetaan, lääkärit kokee sen edelleen hankalaksi, vaikka kantapalvelut oli jo aika hyvin käytössä. Lukuun ottamatta laboratorio- ja radiologisia tuloksia, jotka pääosin saadaan muualta kuin kantapalvelusta. Tässä on terveydenhuollon sähköisten järjestelmien käyttöaste. Sähköinen potilaskertomushan on ollut käytössä jo aika pitkään, mutta on erillisjärjestelmiä paljon ja kertakirjautuminen ei ole mahdollista joka paikassa. Rakenteiden kirjaaminen on lisääntynyt. Sosiaalihuollossa ihan 100-prosenttisesti ei ollut kaikilla käytössä asiakastietojärjestelmää. Itse asiassa perheoikeudelliset palvelut oli yleisin palvelu, jossa sitä ei ollut käytössä. Ja ihan kaikkea sielläkään ei tallenneta sähköisesti. Ja sitten sielläkin on tämä hajanaisuusjärjestelmiä, jopa yhdessä palvelutehtaisessa voi olla hirveän paljon. Ja se, mikä ammattilaisia erityisesti pitäisi hyödyntää tässä potilastietojärjestelmässä, se pointtihan on paitsi se, että sinne tallennetaan tietoa, niin myös se, että sieltä saadaan tietoa potilaasta. Ja se tiedon saanti ja sitä tukeva päätöksentuki, niin sekään ei vielä ole ollut 2017 kattavasti saatavilla terveydenhuollossa. Tässä on erilaisia päätöksentuen tapoja, eli automaattinen integraatio, joka on kaikkein tietysti niin kuin edistynein tapa tukea päätöksentekoa. Lääkeaineinteraktioissa tällainen oli erikoissairaanhoidossa jo 60%, mutta yksityisellä vasta 10%. Sitten havainnollistajat ja herätteet on niin kuin sellainen, että jos yrittää määrätä esimerkiksi väärää lääkettä, niin se saattaa sieltä sitten niin kuin ilmoittaa, että tässä on tämmöinen niin kuin interaktio. Ongelma, niin tämmöisiä havainnollistajia ja herätteitä oli tuolla erikoissairaaloissa perusterveydenhuollossa, mutta yksityisillä ei. Ja sitten aika usein
oli vielä, piti navigoida erikseen potilaskertomusjärjestelmästä tähän päätöksentukeen, joka on aika hankalaa työprosessin kannalta. Ja sitten vielä hankalampaa on tietysti se, jos on niin kuin erillinen tietokanta. Eli tämä osoittaa just sen, että tietoa kerätään kamalasti, kertomusjärjestelmä on kattavasti käytössä terveydenhuollossa, mutta se, että miten se tuottaa hyötyä ammattilaiselle siinä asiakasprosessissa, niin siinä on vielä työsarkaa. Käyttökokemusten heikentyminen on taittunut, mutta kehitystyötä on silti vielä paljon jäljellä. Tässä on luotettavuus, helppokäyttöisyys, tarvittavat tiedot, yhteenvetonäkymä ja päätöksentuki, ammattilaisten näkemyksen kehittyminen eri vuosina. Ja järjestelmäkohtainen vaihtelu on, kun kysyttiin kouluarvosanaa, niin se on aika suurta eri järjestelmissä. Ehkä lääkärit on osallistuneet enemmän tiettyjen järjestelmien kehittämiseen kuin sairaanhoitajat. Tiedonvaihto on koettu edelleen erittäin hankalaksi. Johtamisessa tarvittavan tiedon saatavuus ei ole juuri parantunut. Päällekkäiskirjaus on keskeisin kehityskohde sairaanhoitajilla, järjestelmien hitaus ja käyttökatkot lääkäreillä. Koulutusta sähköisin toimintamalliin tarvitaan, erityisesti tämä on nyt sairaanhoitajilta kysytty, niin saanut riittävästi perehdytystä, niin samaa mieltä ja eri mieltä olevien määrä tuossa kuvattuna eri sektoreittain. Ja tässä on koulutustaso, potilastietojärjestelmä ja sen käyttökokemus ja koulutuksen riittävyys, yhteydet. Näihin ei ehdi mennä. Ja sitten meillä on siellä kalvoilla myös tämä strategian tavoitealueittain. Tässä on uusia vähän painopistealueita, joita on tarkoitus kysellä 2020 kyselyissä. Tämä oli tässä. Kiitos. Oli ilo tulla puhumaan itselle tärkeästä aiheesta ja sillä mä koen, että mä oon aika onnekas, koska mä saan olla asiakkaiden kanssa puhumassa tästä asiasta. Mä saan olla henkilöstön kanssa, joka on asiakasrajapinnassa. Mä edustan tietyllä tavalla niin kuin strategista johtoa, eli mä saan lähiesimiehille, monialaisille tiimeille puhua tästä. Sitten mulla on suora yhteys meidän ylempään johtoon. Eli mä koen, että mä kätilöin aika monella tapaa tätä asiaa ja toivon, että on myös puolesta puhuja ja tuon tässä tietyn niin kuin näkökulman tähän, että miten digitalisaatio vaikuttaa asiakastyöhön. Mun näkökulmat on lyhkäisesti, mä puhun niin kuin johtamisesta, koska musta kysymys on niin kuin johtamisesta, uuden kulttuurin luomisesta. Millä lailla johtajat, jotka laittaa kenties strategiaa, meillä on Suomessa strategiaan laitettu tämä digitalisaatio, mutta ei ole kerrottu millä keinoilla, millä tavalla tämä muutos tehdään. Niin helposti otetaan niin kuin käsitteenä digitalisaatio, eikä lähdetä auki purkamaan, mitä se käytännössä tapahtuu. Asiakkaillehan me näitä palveluita tehdään. Mä kuulen erinäisiä tarinoita meidän asiakkailta, että mitä digitalisaatio heille niin kuin merkitsee. Heillä osalla on pelkoja. Ja media ei yhtään kyllä edistä tätä keskustelua, että millä lailla digitalisaatio vaikuttaa meihin. Ei 80-luvulla, kun pankki teki tämän ensimmäisen digitalisaation muutoksen, niin ei silloin puhuttu tästä asiasta. Nyt mennään iholle, kun ollaan sote-alalla. Sen takia tässä on äärimmäisen merkityksellistä ja ei ole sattumaa, että tämä Digin hanke on käynnistymässä, ei ole sattumaa, että me ollaan täällä. On tärkeää, että me viestitään tätä asiaa asiakkaan kielellä. Henkilöstönäkökulmaa työ on myös, mutta verkostot ja sidosryhmät. Tämä tapaaminen on yksi olennainen, että me hyödynnetään johtamisessa verkostoja ja sidosryhmiä, tutkittua tietoa, oppilaitosten tiedekorkeakoulujen tuomaa tietoa tämän hyväksi. Hannelen esimerkki oli mun mielestä äärimmäisen hyvä, koska siellä on myös steppejä muutosjohtamiset, mitä asioita voidaan hyödyntää, kun tehdään tätä muutosta. Ja ennen kaikkea ei organisaatiota varten, vaan asiakkaita varten. Tämä mun, mistä tarkastelun näkökulmana on, niin mä lähtisin siitä, että tässä on niin kuin neljä teemaa ja musta digitalisaatio on keskeistä niin kuin sanottaa jokaisessa organisaatiossa, työpaikassa, että mitä se oikeasti käytännössä tarkoittaa.
jos tätä sanotusta ei niin kuin tehdä, niin tarinoita alkaa kulkea siitä, että mitä digitalisaatio on, mitä sähköiset palvelut on. Käsitteet menee hyvin herkästi sekaisin. Sen takia on merkityksellistä, että sanotetaan, että mitä se käytännössä meillä tarkoittaa. Mitä se on, koska se on yksi kulttuurinkin luomisen edellytys siihen, että muodostuu yhteinen käsitys, yhteinen ymmärrys, mitä tämä pitää sisällään. Koska silloin vaikutukset vahvasti työkulttuuriin. Ja kyllä mä näkisin, että silloin vaikutukset myös organisaatiokulttuurit. Jos otetaan sana digitalisaatio, että me edistetään sitä, niin se tarkoittaa myös sitä, että me lähdetään ihan eri tavalla niin kuin orientoitumaan siihen työhön. Tämä ei poista sitä ihmisempatiaa. Empatia. Mä näen, että digitalisaatiossakin voi olla sitä empatiaa. Kysymys on viestinnästä. Sen takia tämä yhteisen käsityksen niin kuin luominen on tärkeä, koska sitten se vaikuttaa myös meidän osaamiseen. Asiakkaan kannalta se, mitä mä niin kuin kuulen tarinoita, niitä oikeasti pelottaa. Osa on ottanut sen ihan yhdeksi niin kuin välineeksi. Heillä voi olla diginatiivi lapsenlapsia esimerkiksi ikäihmisillä, jotka niin kuin opettaa heitä, ja osa on hyvin valveutuneita. Mutta kyllä he viestii, että tämä median vaikutus on hyvin niin kuin tärkeä, koska sieltä tulee niin kuin sitä tietoa aivan valtavan paljon. Sen takia minusta on äärimmäisen merkityksellistä, että me niin kuin ammattilaisena pystytään niin kuin sanottamaan, mitä digitalisaatio niin kuin tuo meidän asiakkaalle, mitä se tarkoittaa asiakastyössä. Ja kyllä mäkin näen, että tässä on kysymys oppimisesta ja osaamisesta. Ja se, että jos me halutaan onnistua digitalisaatiossa, niin on tärkeää lähteä hakemaan asiakasymmärrystä, miten meidän asiakkaat ymmärtää tämän asian. Mitä enemmän me päästään siihen asiakkaan maailmaan, niin sen paremmin me pystytään niin kuin luomaan niin kuin yhdessä asioita. Valistuneet ja viisaat organisaatiot on ottanut palvelumuotoilijoita, koska heillä on se perusajattelu niin kuin asiakasymmärrykseen. Suosittelen suuresti sitä. Ja kyllä minusta asiakaskokemuksella on iso merkitys. Mitä paremmin me saadaan ymmärretään niin kuin asiakkaita, sen paremmin he lähtee muodostamaan positiivista kokemusta sitä digitalisaatiosta. He toimii parhaimpina niin kuin markkinoijina, mutta se pitää olla niin kuin asiakkaan sanottamana. Sitten henkilöstön näkökulmassa tämä luo uutta työelämäosaamista. Se vaikuttaa työn sisältöön, työvaiheisiin ja välineisiin ja kyllä musta siihen peruskommunikaatioonkin. Ja sen takia viestintä on yksi keskeinen niin kuin väline, miten se tehdään. Ja johtamisessa, niin musta johtamisen ydin on se, että ymmärtää, että miten se vaikuttaa siihen arkeen ja työkulttuureihin. Millä lailla johtajat, esimiehet mahdollistaa sen, että meidän ammattilaiset, jotka kenties on tietävät asioista enemmän kuin meidän esimiehet ja johtaja itse, että päästään ne kukoistamaan, koska tämä on musta se taitekohta. Meillä on paljon osaajia, jotka on niin kuin äärimmäisen edistyksellisiä digitalisaatiossa, mutta kaikkia ei potentiaalia ei hyödynnetä. Ja musta se on niin kuin semmoinen käyttämätön voimavara. Tämä edellyttää muutoksen johtamista. Ja ymmärrystä tähän kokonaisuuteen, että jos ei yhtään seuraa niin kuin yhteiskunnan hiljaisia signaaleita, vahvoja signaaleita digitalisaatiossa, niin ei johtajat onnistu. Ja mä väitän, mikä mun aina lempilause on, että vielä on organisaatioita, jotka elää Jurassic-aikakautta. He on ottanut strategian digitalisaation, mutta eivät mieti sitten johtamisen keinoja, mitä se kokonaisuus on ja mitä se tarkoittaa niin kuin pala palalta jokaisessa osiossa. Sitten loppuun mä niinku tuonut tätä asiakastyön kiteytyksenä, eli täytyy hakea se asiakasymmärrys. Ja asiakasosallisuudella niinku saadaan niinku enemmän sitä näkökulmaa, eli asiakkaita mukaan suunnittelemaan digitaalisia palveluita. Sitten meidän täytyy huomioida erilaiset asiakkaat, heidän osaaminen, mahdollisuudet hyödyntää myös heitä digitalisaatiot, koska asiakashan tekee valinnan, haluaako hän digitalisaation välineitä käyttää. Sitten tämä käyttäjälähtöisyys, että miltä ne palvelut näyttää asiakkaan silmin, että se edellyttää, että olisi helppo käyttöstä. Mutta myös tämä välineet ja teknologia. Sitten tämä asiakkaan ohjaaminen ja neuvonta, mikä on mun mielestä keskeistä, eli se viestintä, että edellyttää vahvaa osaamista ja ymmärrystä digitaalisiin palveluihin. Viestintää asiakkaan kielellä, ei organisaatiolähtöistä. Miettiä niitä eri kanavia, millä niin kuin digitaalisuutta on. Ja mä toivon meidän vahvassa viestinnässä myös sitä, että tuodaan se empatiapuoli
vaikka digitalisaatio on hirveän näkkiä, niin kun sanotaan, että se on niin kun kovaa puolta, mutta senkin pystyy empaattisesti tehmään. Ja sitten miettiä, että missä eri asiakkaan palveluvaiheessa tätä on ja ymmärrystä asiakkaan silmin nähdä tämä kokonaisuus. Kiitos. Hei vaan taas kaikki. Ja tosiaan olen Yhäti Tarja Heponiemi. Ja nyt mä ihan lyhyesti vaan esittelen, että tiedätte, mikä tämä DigiIn on. Eli tämä suomen kielen nimi on palvelukulttuuria uudistamalla kaikki mukaan digitaaliseen yhteiskuntaan. Ja miksi DigiIn? Sen takia meillä oli tässä nyt tämä Hannelen ja Lillin esitykset ensin, että vähän niin kuin orientaidutaan, miksi DigiIn. Sähköiset palvelut lisääntyy ennennäkemättömällä vauhdilla ja kaikki ei välttämättä pysy tässä mukana. Eli on asiakasryhmiä, jotka ehkä kokevat niiden käytön vaikeaksi tai jolla ei ole esimerkiksi sitä saatavuutta tai tämmöisiä monia tekijöitä. Niin sen takia tämä on ollut hirveän paljon esillä, tämä digisyrjäytyminen ja tämmöiset asiat. Niin kuin kaikki tiedätte, siitä on lähes joka päivä jossain lehdessä kirjoitettu. Ja me nähtiin hyvin tärkeäksi silloin, kun me tehtiin tätä rahoitushakemusta, että tähän digisyrjäytymiseen pitää puuttua. Sitten toinen tekijä, mikä tämä on, niin tämä vaikuttaa hyvin paljon myöskin sote-työhön. Eli se työ on muuttunut hyvin paljon ja sen takia pitäisi ehkä muuttaa niitä työmalleja ja työprosesseja ja kaikkea tämmöistä. Että jos vanhalla tavalla mennään, mutta palvelut uudistuu aivan eri tavalla, niin se muuttaa työtä ja asiakkuutta niin paljon, että ajateltiin, että siihen tarvitaan tukea. Ja sen takia on DigiIn-hanke. Ja mitä tavoitteita meillä sitten on? No ensimmäisenä hyvin vähäisiä tavoitteita, eli jossain määrin uudistaa tätä uutta tai vanhaa sosiaali- ja terveydenhuollon palvelukulttuuria. Semmoiseksi, että se huomioisi, niin kuin Lillikin sanoi, siinä tarvitaan asiakaslähtöisyyttä ja empatiaa. Ja tätä me niin kuin haluttaisiin jossain määrissä vaikuttaa tähän asiaan. Ja sitten tietysti tämä käytettävyys on meillä noussut hyvin tärkeäksi tekijäksi, niin meidän tavoitteena on saada parempia palveluja kaikille. Koska kaikki me tiedetään, että kyllähän mekin esimerkiksi käytettäisiin näitä sähköisiä palveluita, jos ne on kauhean vaikeita käyttää ja niin kuin menee aikaa opetella niitä ihan kauheasti, kun ennen aikaa voi vaan soittaa jonnekin ja asia hoitu saman tien sen soiton jälkeen. Nykyään pitää etsiä sieltä nettisivuilta, mikä sivu. Ja välillä tuntuu, että ne on niin kuin todella vaikeita sitä käyttää, niin joten sitä käytettävyyttä tarvitaan myöskin lisää ja siihenkin DigiIn paneutuu. Ja todellakin tarkoitus on ehkäistä haavoittuvassa asemassa olevien syrjäytymistä. Eli on tämmöisiä ryhmiä, jotka saattavat olla riskissä syrjäytyä, joilla ei ehkä ole niitä välineitä, mitä käyttää, tai kapasiteettia, tai halukkuutta. Motivaatio on yksi hyvin tärkeä tekijä myöskin tässä käytössä. Jos ei niinku jaksa hoitaa omaa elämänhallintaa jo järjestyksessä, ei jaksa hoitaa omia elämän asioita, niin harvemmin jaksaa paneutua sitten hoitamaan asioita myöskään sähköisesti. Eli me nähtiin, että tämä DigiIn-hanke olisi hyvin tärkeä hanke ja niin kuin ajankohtainen. Ja meillä on suuret odotukset itsellemmekin tähän hankkeeseen. Ja mitä me sitten tuotetaan, niin kaikki mitä me tuotetaan pohjautuu kuitenkin korkeatasoisen tieteelliseen tutkimukseen. Eli me ollaan kaikki tämmöisiä tieteellisiä tutkijoita niin kuin taustaltamme, jotka tässä suurin piirtein ollaan. Ja lähdetään siitä, että tehdään korkeatasoista tieteellistä tutkimusta korkeatasoisilla menetelmillä ja korkeatasoisilla aineistoilla. Eli tämä on niin kuin se iso pohja, miltä sitten lähdetään tekemään ja juuri tämä meidän aihe. Haluaisimme tuottaa uudenlaisen mallin palvelukulttuurin muutoksesta, jossa asiakas olisi keskiössä. Ja sitten me tuotamme suunnitteluohjeita, uudelleen suunniteltuja palveluita, prototyyppejä, asiakkaiden tukimateriaaleja, koulutusmateriaaleja ja suosituksia. Eli tämä on strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama hanke, jotka on niin kuin siinä mielessä kahtaalaisia, että niissä keskitytään tähän tieteelliseen korkeatasoisen tieteelliseen tutkimukseen, mutta myöskin tämän tiedon levittämiseen ja niin kuin jalkauttamiseen. Eli meillä on hyvin tiivis yhteistyö sidosryhmien kanssa. Täällä on mukana paljon meidän sidosryhmien edustajia. Kiitoksia teille kaikille, että lähditte mukaan tähän hankkeeseen. Ilman teitä tätä hanketta ei olisi. Eli tässä on hyvin tärkeää tämä sidosryhmäyhteistyö. Me haluamme tuottaa sidosryhmille jotain hyötyjä. Ja niin kuin tämmöistä evidence-based, eli tutkimuksen perustuvaa niin kuin hyötyä ja vaikuttavuutta. Siihen me pyrimme. Ja tässä on nyt tämmöinen viitekehys, mikä formuloitiin silloin, kun suunnittelimme tätä hanketta. Meillä oli hyvin monia niin kuin yhteisiä suunnittelusessioita. Me kaikki tehtiin yhdessä. Eli kun tässä myöhemmin näitä hankevetäjiä esitellään, niin tämä hanke on niin kuin me on kaikki yhdessä tätä tehty. Että tämä ei ole mitenkään meidän
minun tai kenenkään muun formuloi, vaan yhteistyön tulos. Ja tämä lähtee täältä vasemmalta asiakkaiden tarpeista, ja siinä huomioidaan tietysti kaikki asiakkaat, mutta myöskin potentiaalisesti haavoittuvat ryhmät ja tämmöiset ryhmät, jotka on enemmän vaarassa syrjäytyä digitaalisesti. Ja sitten nämä asiakkaat asettaa vaatimuksia ammattilaisille, organisaatioille, uudelle palvelukulttuurille, sähköisille palveluille, jossa painotetaan helppoa pääsyä, käytettävyyttä ja kustannustehokkuutta. Ja sitten nämä uusi palvelukulttuuri ja käytettävämmät palvelut, niin ne tukee sitten näitä asiakkaita, kun ne toimii, ja mahdollisesti haavoittuvia ryhmiä niin kuin käyttämään näitä sähköisiä palveluita. Ja sitten meidän tuloksena, jota kävinkin osassa läpi, niin tulee näitä tieteellistä tietoa ja malleja ja prototyyppejä ja muuta. Ja se varsinainen lopullinen vaikuttavuus ja tulos on sitten, että kaikki mukaan digitaaliseen yhteiskuntaan, että yritämme parantaa sitä, että mahdollisimman moni pääsisi mukaan tähän digitaaliseen yhteiskuntaan. Ja se ei tarkoita pelkästään sitä, että digitaaliseen yhteiskuntaan, vaan niin kuin näihin palveluihin ja yhteiskuntaan. Eli on varmaankin ryhmiä, jotka ei niin kuin näitä digitaalisia palveluita ehkä pysty niin käyttämään, mutta että hekin pääsee näiden palvelujen piiriin, eli heille on tarjota jotain muuta. Että kaikki eivät niin kuin näitä sähköisiä palveluja pysty käyttämään. Eli tämä tarkoittaa juuri sitä, että on myös palveluita muitakin kuin digitaalisia. Ja meillä on niin kuin 5 toisiaan täydentävää teemaa, ja käyn ne lyhyesti läpi. Eli tämä käytettävyys, josta jo puhuinkin. Eli palveluiden ja näiden kaikkien pitää olla käytettäviä, helppokäyttöisiä, ettei tarvitse käydä jotain monien päivien kursseja, että osaa käyttää sähköisiä palveluja. Ja tässä on tätä vetää Digiin-konsortion varajohtaja, tutkijatohtori Sari Kujala Aalto-yliopistosta. Ja sitten on tämä uudenlainen työkulttuuri. Eli tässä paneudutaan ammattilaisten ja organisaation uuteen digitaaliseen palvelu- ja työkulttuuriin, ja sitä vedän siis minä. Ja sitten meillä on tämmöinen monikulttuurisuus, eli digitaalisen haasteet monikulttuurissa yhteiskunnassa. Maahanmuuttajat on yksi tämmöinen ryhmä, joka saattaa olla riskissä digitaaliseen syrjäytymiseen, mutta toisaalta voi olla myöskin ryhmä, joka voi hyötyä hyvin paljon näistä sähköisistä palveluista. Ja tätä vetää professori Anne Kouvonen Helsingin yliopistosta. Ja sitten ikääntyneet, heistä on puhuttu kaikkein eniten varmaankin tämmöisenä isona ryhmänä, joka voi olla vaarassa syrjäytyä digitaalisista palveluista. Ja tätä pakettia vetää apulaisprofessori Sakari Taipale Jyväskylän yliopistosta. Ja sitten meillä on vielä paketti, joka niin kuin on näistä muista sosiaalisesti syrjäytyneistä, marginalisoituneista ryhmistä, kuten vangit, päihteiden käyttäjät, mielenterveyskuntoutujat, ja tätä vetää yliopettaja Teemu Rantanen Laurea ammattikorkeakoulusta. Noin, eli tässä oli nyt nämä kaikki paketit ja mihin me keskitytään. Ja meidän tarkoituksena on luoda ratkaisuja, joiden avulla kaikki pysyvät mukana sosiaali- ja terveydenhuollon digipalveluissa. Tämä on nyt haave, tuskin me ihan tähän 100-prosenttisesti päästään, mutta tähän me pyritään. Ja tässä on tosiaan vielä hankkeessa mukana olevat. Ja sitten toivoisin, että kaikki seuraisitte, tässä nyt ei tässä ole niitä, mutta seuraavassa diassa. Eli seuratkaa kaikki meidän kuulumisia. Eli meillä on tämä www.digiin.fi. Nettisivut on juuri avattu. Siellä ei vielä hirveästi ole uutisia, mutta kuitenkin siellä on esimerkiksi minun Jaanun blogiaiheesta ja jotain tämmöistä, että käykää siellä lukemassa. Sieltä löytyy myöskin kaikki julkaisut, mitä hankkeessa on tehty, ja sitä päivitetään koko ajan, niin toivoisin, että lukisitte sitä. Ja sitten meillä on tämä Twitter-tili STN Digiin, jota myöskin aktiivisesti päivitämme. Ja tosiaan meidän kaikkien hankevetäjien ja muiden hankkeiden omalla Twitter-tilillä myöskin innokkaasti tästä twiittaamme, että seuratkaa meidän Twitter-tilejä. Ja sitten nyt tänään tähän hashtagiin sitten kannattaa kirjoitella. Mutta no, mä voin hyppiä tässä näin. Mun ensimmäinen kysymys on Annelle, Kouvosen Annelle, että miksi on tärkeää tutkia digitaalisten terveys- ja sosiaalipalveluiden käytön haasteita nimenomaan maahanmuuttajataustaisilla ihmisillä? Joo. No tosiaan tässä, kun nämä
yhteiskunta on digitalisoitunut ja palvelut on digitalisoitunut, niin ihan samaan aikaan on tapahtunut sellaista, että suomalainen yhteiskunta on muuttunut tosi monikulttuuriseksi ja maahanmuuttajien määrä on lisääntynyt paljon. Ja suurin osa maahanmuuttajista toki osa maahanmuuttajista pärjää tosi hyvin tässä digitalisoitumiskehityksessä, mutta osa voi olla sitten vaarassa syrjäytyä digitaalisesti ja sosiaalisesti. Ja tätä riskiä voi lisätä erilaiset tekijät, jotka on niinku ihan samoja kuin meillä kantaväestölläkin. Eli tällaiset kuin alhainen sosioekonominen asema, köyhyys, sosiaalisten verkostojen puute, sitten ikääntyvillä maahanmuuttajilla korkea ikä ja sitten tämmöinen heikko lukutaito tai jopa lukutaidon puuttuminen. Mutta sitten voi olla myös sellaisia maahanmuuttajaspesifejä asioita, niin kuin erityisesti heikko suomen kielen tai puuttuva suomen kielen osaaminen, mikä sitten vielä lisää sitten tätä riskiä siitä, että näitä palveluita ei pysty käyttämään. Niin näistä asioista ei tiedetä paljon juuri mitään täällä Suomessa, niin siksi tarvitaan lisää tietoa ja tutkimusta tästä, että mitä nämä esteet on ja sitten, että miten näihin haasteisiin voitaisiin vastata, että pystyttäisiin pitämään kaikki mukana ja rakentaa semmoista monikulttuurisesti inklusiivista yhteiskuntaa. Kiitos Anne, anteeksi. Mä hypin tästä kysymään Sari Kujalalta Aalto-yliopistosta, että mikä tekee sitten digipalvelusta käytettävän? Pieni kysymys. Joo, mä just ajattelin samaa, että tosi vaikea kysymys, mutta siis yleensä ihmiset ajattelee, että jos puhutaan käytettävyydestä, että se on sitä helppokäyttöisyyttä. Ja sehän on toki tärkeää, niin kuin tämän päivän puheenvuoroissa on tullut esille, että se on se ensimmäinen askel, että me pystytään ylipäätään hyödyntämään näitä sote-digitaalisia palveluja. Mutta se on vielä laajempi käsite tutkijoiden mielestä, että halutaan sitten semmoista myös hyötyjä näistä palveluista ja miellyttävyyttä, että se kokemuskin olisi hyvä, että sen palkitsee, että mä jaksan seuraavallakin kerralla tulla sinne palveluun, vaikka se olisikin helppoa, jos mä saan siitä hyötyä ja se on mulle palkitseva. Mutta sitten kun puhutaan terveyspalveluista, niin sitten vielä näiden palveluiden pitäisi tukea semmoista terveyden lukutaidosta puhutaan, että ne myös, että ihminen pystyy, on erilaisia ihmisiä. Ensinnäkin pitäisi tukea näitä erikoisryhmiä, että tässä Digiin-hankkeessa pyritään näitä tarpeita kartoittamaan, että me pystyttäisiin paremmin eri ryhmien tarpeita tukemaan. Ja sitten vielä eri ihmisillä erilainen kyky hyödyntää sitä terveystietoa, että ne palvelut myös tukisivat sitten sitä terveyden lukutaitoa ja tämmöistä omahoitotaitoja. Kiitos. Laajaan kysymykseen terävä vastaus. Mä eten tässä sitten Sakariin. Piti katsoa, että kuka olikaan kuka. On, kyllä, siellä on luntilappu. Tämä ikääntyneet teema. Näistä meidän hienoista rollapeista näette nämä pitkät nimet. Mä käytän näitä vähän lyhyempiä. Eli ikääntyneet teema on, että mikä kannustaa ikäihmisiä käyttämään palveluita? Ja kuinka moni heistä käyttää? Okay. Joo. Helppoja kysymyksiä satelee. Ikäihmisiä tietysti kannustaa monet samat asiat kuin muitakin käyttäjiä käyttämään digipalveluja. Tietenkin pitää olla, jos ajatellaan, että mitkä on ehkä sellaisia haasteita ikäihmisten kannalta, jotka ei ole ehkä käyttänyt niin paljon digipalveluja tai teknologiaa ylipäänsä, niin on tietenkin se semmoisen motivaation löytäminen ja merkityksen löytäminen sille, että miksi siirtyisin käyttämään tai miksi käyttäisin emme näitä palveluita. Että se, että palvelut pitää olla tietysti saavutettavissa, ne pitää olla käytettäviä ja näin, mutta se ei niinku riitä siihen, että ihminen lähtee välttämättä käyttämään. Pitää löytää se motivaatio, se, että ne palvelut on niin kuin sellaisia, jotka jotenkin helpottaa sitä arkea ja oman elämän sujumista, että se on varmasti se. Ja ikäihmisillä tietenkin on se, että he on todella, niin kuin tietysti maahanmuuttajat, monet muutkin ryhmät, niin hyvin tämmöinen heterogeeninen, moninainen ryhmä, että siellä on tosi paljon sitä erilaisuutta, joka pitää huomioida. No se, että kuinka moni käyttää ikäihmisten palveluita, täytyy voidaan mitata ja mittareita löytyy monenlaisia. Että me tiedetään, ehkä se mikä me tiedetään ikäihmisten niin kuin digipalveluiden käytöstä ja sote-digipalveluiden käytöstä on lähinnä se, mitä ikäihmiset, no sanotaan 75-89-90-vuotiaat käyttää. Mehän ei tiedetä kovinkaan paljon siitä, mitä oikeasti vanhat ihmiset käyttää, siis yli 90-vuotiaat. Mutta näistä 75-90-vuotiaista me tiedetään suurin piirtein, Tilastokeskuksen mukaan esimerkiksi
sähköistä asiointia, tiedonhakua palveluissa käyttää ehkä 15-20% vaan, mutta sitten me tiedetään esimerkiksi THL:n kyselyistä, että sote-palveluissa ilmoittaa yli 75-vuotiaista, että se on noin kolmannes siitä porukasta. Toki osa niistä käyttää avustetusti. Eli me liikutaan siis kuitenkin vielä aika pienissä määrissä, ehkä 2-40% luokassa. Kiitos. Tämä on kyllä mielenkiintoista. Keneltä mä en ole vielä kysynyt? Teemulta en ole vielä kysynyt. Teidän tämä sosiaalisesti syrjäytyneet on tämä teeman lyhyt nimi, mikä on hieman hankala termi avata, mutta yksi osa tätä on vankien digitaalisten palveluiden käytön tutkimus, ja siinä on tällainen tausta kuin älyvankila. Voisitko vähän kertoa, mikä on älyvankila? Tässä on yksi asia näistä. Joo, kiitoksia. Eli vangit ja rikostaustaiset on yksi ihmisryhmä, joka on tietysti yhteiskunnassa niin kuin ehkä kaikkein eniten marginaalissa olevia niin kuin ryhmiä. Yksi ja niin kuin erityisen keskeinen niin kuin käännekohta tai kynnys on se vaihe, kun rikostaustaiset on vapautumassa vankilasta, eli miten vapautumista valmistellaan. Me tiedetään, että rikosseuraamusasiakkaat, niin kuin heillä on erilaisia sosiaalisia ja terveydellisiä ongelmia huomattavasti enemmän kuin väestöllä keskimäärin, muun muassa asunnottomuutta, työttömyyttä, päihdeongelmia ja niin edelleen. Ja vapautumisvaiheessa niin kuin haasteena on varsinkin, kun vapaudutaan niin kuin ehdottomasta vankeudesta ja suljetusta vankilasta, on se, että internet ei ole käytettävissä ja sitä kautta digitaaliset palvelut ei ole käytettävissä. Tämän lisäksi on haasteena niin kuin puutteelliset digitaaliset valmiudet, mahdollisesti niin kuin pankkitunnusten puuttuminen ja sitä kautta se, että ei pystytä niin kuin digitaalisesti tunnistautumaan. Niin kuin älyvankila-käsite viittaa sen tyyppiseen ajatukseen, että niin kuin vangeilla on vankilassa pääsy niin kuin internettiin ja nimenomaan tietyille valikoiduille sivuille. Ja silloin, jos tämä on niin kuin ideaalisessa muodossa, niin se on niin kuin esimerkiksi niin, että on sellipäätteet käytössä. Ja Suomessa tämmöinen ensimmäinen niin kuin sellipäätteet sisältävä vankila olisi syksyllä Hämeenlinnaan valmistumassa ensi syksynä. Kiitos. Kiitos, Teemu. Tätä seurataan mielenkiinnolla jatkossakin. Ja sitten tämän palvelukulttuurin muutos teeman tai työpaketin edustajana Kiia Kluskov, niin osaatko sanoa jotain, että mitä digitalisaatio nyt sit edellyttää sote-alan työntekijöiltä nyt tai tulevaisuudessa? Yes. Mä nostaisin oikeastaan kolme teemaa keskiöön. Ensimmäiseksi se edellyttää sitä, että kyetään ottamaan vastaan uusi ammatti-identiteetti. Toiseksi se, että kyetään uudistamaan sitä osaamista. Ja kolmanneksi se, että voidaan pitää huolta työhyvinvoinnista kaiken tietotulvan keskellä. Eli tämä ensimmäinen teema, tämä uusi ammatti-identiteetti, liittyy siihen, että työprosessit muuttuu paljon, asiakkaat ottaa yhä enenevässä määrin vastuuta omasta hoidostaan. Ja sote-ammattilaisten tulee tässä yhteydessä luovuttaa sitä valtaa asiakkaille, eli potilaille ja heidän omaisilleen. Eli tämä muuttaa sitä ammatti-identiteettiä. Mutta myös tulevaisuudessa ennaltaehkäisevä työ tulee lisääntymään, ja sekin tulee näkymään näissä työprosesseissa. Tämä toinen teema oli sitten se osaamisen uudistaminen. Eli kun yhä useampi prosessi digitalisoituu, uusia järjestelmiä kehitetään ja toisaalta vanhoja järjestelmiä muokataan, niin se edellyttää sen, että sote-ammattilaiset kykenevät uudistamaan sitä osaamistaan jatkuvasti, että heillä on se kapasiteetti oppia siinä työssä.
Ja tämä osaamisen uudistaminen oikeastaan liittyy myös tähän kolmanteen teemaan, eli työhyvinvointiin. Tietoa alkaa kertyä potilaista hyvin paljon, ja sote-ammattilaisten tulisi kyetä hyödyntämään tätä tietoa ja osata poimia sieltä se oleellinen. Ja yksi haaste on se, että aiheuttaako tämä niin sanottua informaatioähkyä, seuraako siitä kuormitusta työssä, ja sitten taas, miten tämmöinen kuormittuneisuus on yhteydessä siihen, että kyetäänkö osaamista sitten kehittämään, että perinteisesti kuormitus estää sen osaamisen kehittämisen. Eli tämän tyyppisiä teemoja. Kiitos Kiia, Justus Littää Naru. Tässä on vielä joitakin minuuttia ennen kahvitaukoa, niin voisiko pari teistä sanoa vastauksia tällaiseen, että mitähän uusia ratkaisuja sitten tästä teidän työpaketeista olisi näihin teidän teemoihin odotettavissa? Kuka haluaisi? Ensimmäisenä vai tyrkkäänkö mikin jollekulle? No, mä toivoisin, että nämä arvoisat kollegat tuottaisivat nyt hyvin paljon tietoa siitä, että minkälaisia käytön esteitä nyt tällä digitalisaatiolla on näille erikoisryhmille ja millaisia tarpeita, mitä me voitaisiin paremmin huomioida. Että sitten me yhteistyössä voitaisiin kehittää esimerkiksi suunnitteluohjeistuksia niin, että sitten siellä yksin jossakin toimistossa pakertaville tuotekehittelijöille ja niille ammattilaisillekin, jotka kehittää näitä palveluja, että heillä olisi enemmän sit tukea siihen, että saataisiin parempia palveluita alun perinkin kehitettyä ja ehkä parannettua niitä olemassa olevia. Haluatko joku toinen vielä tähän tyhjentävän vastauksen päälle sanoa jotain? No tässä on No haluatko Anne? Ei missään missään. Näytit ihan siltä. No mutta mun mielestä näistä vastauksista tuli tosi hyvin esiin se, että tässä on aika hyvin toisiaan täydentävä, niin kuin tää lukee, että viisi toisiaan täydentävää teemaa, niin nämä todellakin tuo toisilleen arvokasta tietoa ja Digiin hanke on hyvä paketti. Tähän asti on aikataulu pitänyt aika hyvin ja mä ovella nautin tälle seuraavalle ohjelmalle paljon enemmän aikaa kuin siihen tarvii, koska mä tiesin, että ei kahvilta koskaan siirrytä nopeasti sisään, mutta otetaan tällainen pieni kysely tähän väliin, että päästään kaikki osallistumaan ja pääsee myös etäosallistujat osallistumaan. Koska tähän voi tosiaan osallistua tällä koodilla osoitteessa menti.com, koodi 752083 ja siitä lähtee. Vastaamaan pääsee aina, kun mä oon täältä vaihtanut. Diana, otetaan muutama tämmöinen kysymys. Niin siellä on aika moni jo reagoinut tähän jotenkin, että havaitsen, että sisään on päästy. Onko jollain ongelmi päästä? Ja siihen tulee vastausvaihtoehdot ja jotakin niistä voi klikata. Ja sitten tässä on nyt vain esimerkkinä kaikki söpöt, mitä sieltä löytyy, eli kissanpää ja muut. Ja näyttää siltä, että kissa on suosituin ja että aika monet on päässyt mukaan. No tässä vaiheessa kysyisin, että Digiin hanke, ihana vai vielä ihan kysymysmerkki? Jees. Paljon on vielä kysymyksiä, 14, mutta enenevässä määrin kohta jo 40 tykkäystä. Ei kun vaihtu. No niin. Äkkiä pois. No niin, sitten äkkiä pikakysymys myös. Oletko paikan päällä vai etänä? Jes, näkee, että on etänäkin osallistuttu tähän. Hienoa. Tämä oli ihan vaan sen varmistamiseksi, että onhan siellä jotakuta. No niin, 51 on täällä kaivannut puhelimen tai jonkun laitteen esiin ja 14 etäyhteyden päästä lisää tulee. Jes. No niin, sitten on tällainen avovastaus. Mikä on paras sote-digipalvelu? Mikä tulee mieleen? Kirjoittakaa. Ne sanat näkyy tuossa, mutta vastaaja ei tietenkään. Oho, yksimielistä. Tästä täytyy kertoa terveisiä omakantatyypeille. Oma terveys.
Mehiläisen appi, Oma olo, ei mikään käyttämäni. Siinä on työtä riittää. Tekstiviestivastaus, kyllä. Onks kellään sitä tekstiviestimuistutusta, mikä on ainakin mulle ihan elintärkeä? Se on sama asia siis. ATK on aina hyvä vastaus. Joo. Mut Kantapalvelu on ainakin herättänyt paljon rakkautta tässä. Siitä ottakaa me mallia. No niin, 80 vastausta jo tullut ja me sit näitä ihastellaan vielä jälkikäteenkin ja mietitään, että mitkä on niitä ihan helmiä. No sit vähän toinen. Omassa työssä tai jos en työstä keksi, niin muuten, niin mikä digiasia ekana tulee mieleen, mikä kaipaa korjaamista? Selkokielisyys näin viestienä lämmittää sydäntä, koska sille sentään voi tehdä jotain. Asenteellekin varmasti voi, se taisi olla yksi näistä Kiian esittämistä vastauksista, miten tätä sosiaali- ja terveysalan palvelukulttuuria muutetaan. Verkon nopeus ja luotettavuus. Kirjaamisosaaminen, esitietolomakkeet, ohjeet, järjestelmät on aika. Joo, mä selailen vähän tästä eteenpäin. Miljoonat salasanat on varmaan tuttu stressin aihe monelle. Asennetta näkyy edelleen. Johtaminen on ihan oma taiteenlainsa siinä. Saavutettavuusdirektiivi, kyllä. Skype ei toimi kunnolla ja Teams lastenkengissä. Asiakkaan kohtaaminen. Kyllä. No, tästä kaikki työpakettien vetäjät saa varmaan niin kuin hyviä viestejä siitä, että mitkä asiat kaipaa kehittämistä. Katsotaan vielä, onko täällä jotain helmiä, jotka ei ole ehtinyt esiin. Nämä pyörii myös osittain uudemman kerran nämä täällä. Mutta onneksi me kaikki voidaan vaikuttaa omaan asenteeseen aikakin. Mutta sitten näitä vastauksia ongelmiin. Mitä odotat näistä Tarjan esityksessään esittelemistä Digiin-hankkeen tuotteista kaikkein eniten, että mistä voisi olla apua? Jos mä oikein muistan, niin tähän pystyy vastaamaan useammankin. Jos en, niin sit pitää vaan valita. Tieteellinen tieto ja uudelleen suunnitellut palvelut on niinku kärjessä tällä hetkellä. Uudelleen suunnitellut palvelut johtaa vahvasti. Ja malli palvelukulttuurin muutoksesta on kerännyt jo toista kymmentä. Jostain syystä ollaan viranomaishenkiseltä kalskahtava suosituksia, ei ole kerännyt yhtään ykkössijaa, mutta no niin, säälipiste. Mutta näistähän tieteellisestä tiedosta niitä sitten tulee. Kyllä. Mutta tieteellinen tieto kivijalkana ja siitä sitten uudelleen suunnitellut palvelut, mallit ja erilaiset ohjeet ja lopulta ne suosituksetkin päätöksentekoa varten ja toimintaa muuten. Yes. Se oli viimeinen, ei tullut kiitosdia, mutta kiitos teille kaikille osallistumisesta tähän näin. Joo, hyvää aamupäivää kaikille. Mä oon todellakin Sanna Aaltonen tuolta Itä-Suomen yliopistosta. Ja mä tulen nyt tavallaan, mä oon ollut kiinnostunut näistä monista
tämän hankkeen avainsanoista, syrjäytymisestä, marginaalisuudesta, digitaalisuudesta, palveluista, mutta mä tuun silti tämän hankkeen näkökulmasta katsoen ehkä vähän sen kovan ytimen ulkopuolelta, koska mä oon ollut erityisen kiinnostunut nuorista aikuisista ja nuorten palveluista ja myös sellaisista palveluista, jotka ei ole osa tätä niin kuin sote-kokonaisuutta, vaan on ehkä sitten vähän ulkopuolella. Eli mun taustani on sosiologiassa ja nuorisotutkimuksessa. Ja kiitos kutsusta tulla tähän tilaisuuteen. Tämä teema viritti itseäkin vielä niin kuin miettimään tätä digitalisoitumista, joka ehdottomasti on yksi meidän yhteiskunnan megatrendeistä, sellainen, johon kaikkien pitää jotenkin ottaa kantaa, ja joka meidän pitää niin kuin, joka haastaa meitä ajattelemaan uudelleen ihmisten välisiä suhteita ja rakenteita ja myöskin terminologiaa, mitä me käytetään. Ja esimerkkinä tästä terminologiasta ja sen muutoksista ja niistä, mitä me joudutaan keksimään uusia termejä, niin on tässä pari termiä, ja tunnistatteko, mistä nämä on peräisin? Digiloikka ja digitalisaatiokyvykkyys. Soittaako kelloja? Anteeksi? On, joo. Ne on eri hallitusohjelmista. Digiloikka on, se tuli ehkä niin kuin kuuluisammaksi aikana siis Sipilän hallitusohjelmassa, jossa se kytkettiin tähän tuottavuusloikkaan, siihen miten digitalisaatio nähtiin tällaisena, sen edistäminen, kaikkien palvelujen digitalisoiminen nähtiin tämmöisenä ratkaisuna tuottavuuden lisäämiselle. Ja erityisesti tämä digiloikka, niin se kytkettiin tähän koulutuksen uudistamiseen ja siihen, miten kaikki oppimateriaali tai suurin osa siitä pitäisi digitalisoida. Ja se tietysti liittyy myös tähän jotenkin tehokkuuteen ja tuottavuuteen. Digitalisaatiokyvykkyys on sitten taas poiminta nykyisestä Rinteen hallitusohjelmasta. En mä ole sitä muualla nähnytkään, mutta että sillä sitten taas viitataan enemmän tällaiseen julkisen hallinnon tai julkisen sektorin muutostarpeisiin ja osaamiseen ja siihen, miten tämä digitalisaatio haastaa tavallaan niin kuin julkisen sektorin kautta linjan pohtimaan toimintamallejaan. Mä en ole tehnyt mitään, tai tämä Sipilän hallitusohjelmaa luin silloin vähän tarkemminkin, ja silmiin, tämä suhde digitalisaatio oli minusta silmiinpistävä, että siinä oli ehkä vähän sellaista hurmosta ja sellaista niin kuin teknologiauskoa, mikä tietysti on tuttua niin kuin aikaisemmiltakin tai menneiltä ajoilta, ja just sellaista niin kuin uskoa siihen, miten sen kautta pystytään tekemään tällaisia niin kuin perustavaa laatua olevia muutoksia. Ja ehkä tässä nykyisessä hallitusohjelmassa se pyrkimys on vaan niin kuin, ottaa digitalisaatio tällaisena yhteiskunnan muutoksen ulottuvuutena, tärkeänä ulottuvuutena, joka pitää ottaa huomioon. Ja suhde siihen on ehkä tämmöinen analyyttisempi ja maltillisempi, voisin näin sanoa. Mutta kuitenkin tähän digitalisaatioon, niin siihen liittyy tämmöinen vahva lupaus jostain paremmasta. Tässä on pari vaan, tai esimerkiksi hiljattain oli tällainen uutinen siitä, miten nettiterapiaa mahtuisi 3 kertaa nykyinen määrä ihmisiä. Eli jotenkin niin kuin ajatus siitä, että tämä digitalisaatio avaisi meille niin kuin, jotenkin paljon suuremmat mahdollisuudet tavoittaa ihmisiä ja palvella heitä. Tekoälytyökaluksi nuorten miesten syrjäytymisen ehkäisemisessä. Tämä nuorten miesten syrjäytyminen on yksi näistä tällaisista teemoista, joka nuorisoalalla kovasti puhuttaa. Ja jotenkin tämä digitaalisuuden lupaus, tietysti niillä lupauksilla on sitten katettakin, mutta että niillä pyritään parantamaan palveluja. Tavallaan kaikilla näillä kriteereillä, kun on nämä YK-kriteerit syrjimättömistä palveluista, saatavuus, saavutettavuus, hyväksyttävyys, sopivuus, niin digitalisaatiosta etsitään niin kuin apua kaikkeen niihin. Mutta samaan aikaan se, mistä ehkä niin kuin vähemmän puhutaan, on kuitenkin tämä pyrkimys kustannustehokkuuteen. Ja silloin herää kysymyksiä, että,
että mikä edellä mennään ja miten niin kuin näitä sovitetaan yhteen, koska ne ei välttämättä ole sellaisia niin kuin asioita, jotka saumattomasti sopii yhteen. Eli usein niin kuin tämä tämmöinen pyrkimys säästää ja lisätä tehokkuutta, niin se ei aina sovi kauhean hyvin tällaisiin sosiaali- ja terveyspalveluihin, jossa ollaan kuitenkin tekemisissä hyvin monimutkaisten asioiden kanssa. Ja mun mielestä tämä digitaalisten ja kasvokkaisten palvelujen suhde on yksi semmoinen kriittinen piste, joka ainakin niin kuin nuorisopuolella nousee hyvin vahvasti esille. Ja se, että miten se ratkaistaan, että syrjäyttääkö toisen vai miten niitä nivotaan yhteen. No jos me ajatellaan tätä syrjäytymistä, osallisuutta ja digitalisaatiota ihan tässä määrittelynä, nämä on tietysti kaikille teille tuttuja käsitteitä, mutta syrjäytyminen, jos puhutaan niin kuin nuorista aikuisista, se ymmärretään usein elämänvalintoja kaventavana ulkopuolisuutena yhteiskunnan valtavirrasta, instituutioista ja tai ihmissuhteista, ja erityisesti nuorten kohdalla korostuu tämä työn ja koulutuksen ulkopuolisuus, eli sitä osallisuutta yhteiskuntaa ajatellaan niin kuin tällaisen ja sitä syrjäytymisen prosessia tällaisen niin kuin tämän virallisen osallisuuden kautta, ja usein tämä ulkopuolisuus ihmissuhteista, yksinäisyys ja tällaiset niin kuin ongelmat sosiaalisissa suhteissa, jotka nuorille aikuisille on tavattoman tärkeitä, ehkä niin kuin tärkeimpiä ulottuvuuksia, niin ne jää sivuun niin kuin näissä palveluissa ja tässä keskustelussa. Osallisuus, jälleen erityisesti nuorten kohdalla puhutaan aktiivisesta kansalaisuudesta ja siihen kasvattamisesta, ja sillä viitataan erilaiseen kansalaisuuteen, koulutus, työmarkkina ja poliittisen kansalaisuuteen. Ja kummatkinhan näistä on pitää ymmärtää prosesseina, eli onneksi nykyään yhä vähemmän puhutaan syrjäytyneistä nuorista, joka on minusta hyvin kategorisoiva ja ongelmallinen tämmöinen määrittely, että kummassakin on tietenkin kyse siitä, että minkälaisia tällaisia niin kuin, mekanismeja ja prosesseja näihin liittyy. Ja jos mä ajatellaan sitten taas digitalisoituvaa yhteiskuntaa ja digitalisaatiota, niin siinähän on kyse perimmältään tiedon muuttamisesta digitaaliseen muutoon ja digitaalisen teknologian hyödyntämisestä. Ja silloin, jos niin kuin palataan tavallaan siihen, mitä se oikeasti tarkoittaa, niin herää kysymyksiä just siitä tiedosta ja sen merkityksestä ja siitä, minkälainen tieto, minkälaiseen tietoon esimerkiksi palveluiden tarjoaminen perustuu ja ihmisten nimeäminen ja kategorisoiminen palveluissa. Ja mä tykkään kovasti tästä, hetken se oli Hänninen Karjalainen Lahti, heidän kirjastaan Toinen tieto, missä just niin kuin vähän ravistellaan tällaista tiedon sitä ajatusta, että mikä tieto on merkittävää palveluissa ja mikä tieto jää katveeseen, mitä me ehkä niin kuin tarvittaisiin tietää sellaista ja ottaa huomioon sellaista, mikä on olennaista siinä palvelujen tarjoamisessa ja siinä, että ne vie eteenpäin asiakkaita. Ja vaikka tuossa aikaisemmin näytin tämän valtioneuvoston kanslian sivulta olevan jutun tästä siitä, miten nuorten miesten syrjäytymiseen niin kun tämä digitalisaatio voisi olla yksi väline, niin tietenkään me ei voida ajatella sitä pelkkänä välineenä tai tälleen niin kun mekaanisesti, vaan se todellakin niin kun haastaa meitä miettimään sitä, miten digitalisaatio eri tavalla vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen, heidän välisiinsä suhteisiin, ihmisten itse ymmärrykseen ja siihen tavallaan, minkälaisia odotuksia me asetetaan sekä asiakkaina että sitten niin kuin palvelun tarjoajina. Tässä on jo tullut esille just tämä tärkeä pointti, mikä on aiemmassa tutkimuksessa tullut todistettua, että ne syrjäytymisen ja osallisuuden mekanismit, joita meillä on tavallaan tässä offline tai tässä materiaalisessa elämässä, niin,
niin se digitalisaatio ei pysty sinällään ratkaisemaan niitä, vaan että ne siirtyy tähän digitaalisiin ympäristöihin ja digitaalisiin tiloihin ja saa uusia muotoja siinä. Eli ne eriarvoisuuden mekanismit on sellaisia, joille ei tietenkään ole mitään yksinkertaisia ratkaisuja. Ja esimerkiksi jos me ajatellaan terveyden edistämistä, niin tämä tämmöinen eriarvoisuusparadoksi, se, että ne kaikille yhteisesti suunnatut toimet hyödyttää eniten niitä, jotka on jo tavallaan kiinnostuneita terveydestään tai jolla on jo valmiiksi hyvät voimavarat. Ja hyödyttää ehkä vähiten niitä, jotka on jotenkin haavoittuvassa asemassa, ja jolloin tämä niin kuin paradoksaalisesti se terveyden edistäminen kasvattaa eriarvoisuutta. Niin samalla tavalla me voidaan ajatella digitaalista ympäristöä ja palveluja niin, että ne, jotka on jo siellä niin kuin matkalla aktiiviseksi kansalaiseksi tai joilla on niin kuin näitä resursseja ja kiinnostusta, niin he pystyvät hyödyntämään näitä kaikkein parhaiten. Se, mikä myös on jo tänään tullut esille, tämä tämmöinen kansalaisen niin kuin aktiivisuuden korostaminen ja tämä itsepalvelun lisääntyminen, niin se on ongelmallista, jos me ajatellaan, että kaikki tavallaan lähtee samalta viivalta. Ja tietysti tämä on osa tällaista sosiaalipalvelujen muutosta ja sitä, miten niin kuin eriarvoisuuden vähentämisestä ollaan siirrytty just siihen yksilön aktivoimiseen ja tällaiseen. Ja se, miten se kietoutuu tähän digitalisaatioon, miten se vaatii sellaista uudenlaista asiakasosaamista ja aktiivisuutta, niin voi pahimmillaan just korostaa näitä ihmisryhmien välisiä eriarvoisia suhteita. Mä haluan myös nostaa esille tämän tällaisen tavallaan digitalisaation ja tiedon keräämisen ehkä tämmöisen kääntöpuolen. Niin kuin erilaiset tiedonkeruutavat, niiden esittämistavat tekee mahdolliseksi meille niin kuin tehdä sitä syrjäytymistä ja eriarvoisuutta näkyväksi ihan uudella tavalla. Ja se on tietysti semmoinen, jolla voi ajatella, että sillä on niin kuin positiivisiakin vaikutuksia. Se otetaan usein niin kuin tuolla innostuneena vastaan, erilaiset kartat, erilaiset määrittelyt. Mutta mä näen siinä myös yhteyksiä tai peräänkuultaan sellaista kriittisyyttä sitä kohtaan, että se, että tehdään näkyväksi syrjäytymistä, on myös yhteydessä joidenkin ihmisryhmien, tässä tapauksessa kuntien ja alueiden tällaiseen stigmatisoimiseen ja tavallaan niin kuin niiden erojen korostamiseen. Ja tietysti tämä digitalisaation yhteydessä tällaiseen yleiseen niin kuin sosiaalisen elämän kvantifioimiseen, jossa on omat ongelmansa. Ja monelle täällä olijoista on varmasti tuttu Virginia Eubanksin nämä teesit ja tämä kirja Automating Inequality, jossa hän niin kuin just tarkastelee kriittisesti sitä, miten niin kuin nämä algoritmit ja automatisaatio toimivat nimenomaan niin, että ne tekee sitä köyhyyttä näkyväksi myös stigmatisoivalla tavalla ja rankaisee nimenomaan niin kuin köyhiä ja näitä haavoittuvassa asemassa olevia ja mahdollistaa heidän valvomisensa aivan uudella tavalla. Eli myös tämä on minusta yksi sellainen ulottuvuus, joka on hyvä mun mielestä pitää mielessä, kun pohditaan digitalisaatiota. No entä sitten nämä työn ja koulutuksen ulkopuolella olevat nuoret? Nämä on, tai nuoret aikuiset. Tämä on se, mistä mä oon ollut kiinnostunut, ja tämähän on tämmöinen, niin kuin Suomessahan nuorisolaki määrittelee kaikki alle 30-vuotiaat nuoriksi. Ehkä paremmin voi just puhua nuorista aikuisista. Ja nämä on monissa palveluissa erityisryhmä, vaikka ikärajat ehkä vaihtelee, että mihin palveluihin kukakin on oikeutettu, mutta kuitenkin heitä niin kuin yritetään jotenkin erityisesti palvella ja pohtia ehkä enemmän vielä tällaista niin kuin käyttäjälähtöisyyttä ja sellaista nuorisolähtöisyyttä. Ja 2010-luvulla niin
niin on ollut jotenkin tämmöinen vahva, kun on puhuttu niin kuin nuorten palveluista, niin on vahvasti pyritty niin kuin kehittämään tällaisia hyvinvointia ohjauspalveluja ja vahvistamaan niitä ja nimenomaan tällaisia kasvukkaisia palveluja. Nuorisotakuun kuntakokeilut, ohjaamotoiminta, joka alkoi kokeiluna ja ESR-rahoituksella, joka on vakiintumassa monessa kunnassa. Erilaiset työpajat, etsivä nuorisotyö. Ja näitä kaikkia oikeastaan leimaa tämä tämmöinen niin kuin kasvukkaisten palvelujen tai sen kasvukkaisuuden korostaminen ja kehittäminen. Vaikka digitaalisuus ja digitaaliset palvelut on ehkä niin kuin mukana, mutta se painopiste on siinä kasvukkuudessa. Ja tämä on minusta aika mielenkiintoista se, että tämmöinen palvelualue, joka todellakin on ehkä niiden perinteisten sote-palvelujen ulkopuolella, niin se suunta ja trendi on ihan erilainen kuin palveluissa yleensä tai monissa palveluissa. Ja mielenkiintoista on myös se, kertoo meidän palvelujärjestelmän vaikeudesta, että monet näistä nuorisopalveluista toimii tällaisessa välittäjän asemassa. Eli tarvitaan nuorisopalveluja, jotta ne nuoret aikuiset vois käyttää muita palveluja, koska ne on liian vaikeita. Ja tämä pätee niin kuin sekä kasvukkaisiin palveluihin että sähköisiin palveluihin. Eli palvelut, jos tarvitaan jotain osaamista, jossa täytyy niin kuin täsmälleen osata täyttää joku lomake, jotta saisi jotain tukia, niin niissä nämä nuorisotyön palvelut toimii tämmöisinä niin kuin kannustajina ja ohjaajina, ja nyt kirjoitat ton tohon ja täytetään yhdessä tämä lomake. Eli ehkä myös muilla ihmisryhmillä, ehkä maahanmuuttajilla saattaa olla tällaisia samanlaisia tällaisia välittäviä palveluja. Ja siinähän niin kuin esimerkiksi jos ajatellaan etsivää nuorisotyötä, niin heillähän ei jossain siellä resursseja tarjota mitä sitten niin kuin muilla palveluilla, mutta he toissaan toimii sitten tällaisena välittäjänä, jotta nämä nuoret aikuiset saisi sitten niin kuin tällaisia materiaalisia ja toimeentuloon liittyviä palveluja. Mä lopuksi haluan lyhyesti esitellä tällaisen PROMEC-hankkeen, joka oli myös tämmöinen strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama hanke, jossa oli itse mukana. Tämä oli Marja Vaaraman johtama Itä-Suomen yliopistosta, ja mä toimin siinä tällaisen niin kuin nuoriin aikuisiin liittyvän työpaketin vetäjänä. Ja siinä oltiin kiinnostuneita erilaisista haavoittuvista ihmisryhmistä ja siitä, miten tavallaan niin kuin, edistää heidän hyvinvointia ja terveyttään niin, että kuunnellaan ensin, että mitä he oikeastaan tarvitsevat. Ja tässä meidän työpaketissa me oltiin kiinnostuneita näistä työ- ja koulutuksen ulkopuolella olevista nuorista aikuisista, jotka oli näiden erilaisten kohdennettujen nuorisopalvelujen asiakkaita. Ja tässä tuli esille, että sen lisäksi, että heiltä puuttuu työtä ja koulutusta, niin yksinäisyys oli sellainen asia, joka heikensi heidän elämänlaatuaan. Ja yksinäisyys oli tämmöinen ilmiö, jota heillä oli paljon enemmän kuin heidän vertaisillaan. Ja tavallaan se yksinäisyys oli sehän kietoutuu tähän työ- ja koulutuksen ulkopuolisuuteen, ja se oli semmoinen tavallaan kierre, josta oli vaikea, niin kuin, johon ehkä näiden palvelujenkin oli vaikea tarttua, ja tietenkin niin kuin, ne kasvokkaiset kontaktit, niin ne se oli ehkä niin kuin vaikeinta osallistua tällaiseen toimintaan just niille ihmisille, jotka on syötynyt siitä eniten. Ja me tehtiin siinä semmoinen kokeilu, tämmöinen verkkoperustainen kokeilu tämän yksilöohjauksen rinnalle. Eli se oli niin kuin kytköksissä tähän kasvokkaiseen yksilöohjaukseen. Kehitettiin tämmöisiä niin kuin moderoituja, anonyymiä, suljettuja verkkokeskusteluja, jossa ideana oli tarjota myös niin kuin ajatus tällaisesta vertaistuesta näille nuorille aikuisille ja tämmöinen turvallinen tila pohtia heidän elämässään tärkeitä ongelmia ja
ja niin kuin madaltaa tavallaan sellaista kynnystä osallistua ryhmätoimintaan ja antaa sellaisia niin kuin, tällaisen jotain sosiaalisen niin kuin toiminnan tai yhteyden kokemuksia heille. Tämä oli todellakin lyhyt kokeilu, nämä STEA-hankkeet meilläkin oli hyvin oli lyhyitä, sen kokeilun tuloksena me tehtiin hyvinvointimittaus ennen ja jälkeen, siinä ei ollut mainittavia muutoksia, eli tietysti tällä, jos katsotaan niin kuin tällaista niin kuin vaikuttavuutta, niin sellaisenaan se ei ehkä niin kuin toimisi tämä malli. Mutta siinä oli paljon ihmisillä, jotka osallistui siihen, myös työntekijöillä oli positiivisia kokemuksia, mutta tämä luultavasti jää nyt tällaiseksi kokeiluksi, koska samaan aikaan just tällä kentällä on paljon sellaista ajatusta, että se kasvokkainen toiminta ja se yksilöohjaus on se, mikä on niin kuin, mihin he on keskittyneitä, mitä he osaa, mitä ne nuoret haluaa. Koska heitä ei mikään niin kuin, on hyvin autonomisessa asemassa ja heitä ei kukaan niin kuin, tavallaan ole ajamassa tähän digitaalipalvelujen kehittämiseen, niin se näyttäisi epätodennäköiseltä, että tällaista toimintaa alettaisiin niin kuin kehittämään jotenkin siellä. Lopuksi, jos ajatellaan, mä tutustuin vähän niin kuin kansainvälisestikin näihin nuorten digipalveluihin, erityisesti nyt tällaisten järjestöjen niin kuin, tuottamaan toimintaa, erilaisia, niin kuin, miten yritetään niin kuin, tukea nuoria ja tarjota heille tietoa ja näin. Ja siellä oli niin kuin, musta sellaisia hyviä käytäntöjä, joita voisi ehkä niin kuin, ajatella, että mitä niistä voisi saada ihan tällaisissa sote-palveluissakin. Se, että osallistetaan nuoria toiminnan suunnitteluun ja muotoiluun, jos tehdään jotain nettisivuja, niin siellä oli esimerkiksi Australiassa siellä on niin kuin aina joku tämmöinen nuorisoraati, jotka niin kuin mä katson, että onko tässä järkeä vai ei, ymmärrettääkö tästä mitään. Ja en tiedä, kuinka Suomessa niin kuin näitä palveluja kehitetään käyttäjien näkökulmasta, mutta ainakin tuntuu, että yliopistolla jotkut digitaaliset palvelut, niin niissä ei ole kyllä kuunneltu käyttäjiä ollenkaan. Mutta hyvänä käytäntönä on tietysti rakentaa yksiselitteisiä palveluja, tehdään selväksi, että mitä apua palvelusta voi odottaa, mihin palveluun tarpeeseen palvelu on tarkoitettu. Mahdollistaa yhteys kasvokkaiseen palveluun. Eli se, että ei tehdä sellaisia niin kuin erillisiä linnakkeita, vaan että täytyy olla sellainen yhteys näiden kasvokkaisten ja digitaalisten palvelujen välillä. Australiassa puhuttiin gateway services, tällaista niin kuin porttipalveluista. Eli jos saadaan ihmiset jotenkin, niin kuin, jos saadaan heistä kiinni verkossa, niin sitä kautta heitä voidaan ehkä niin kuin ohjata myös sitten niihin kasvokkaisiin palveluihin. Ja digitaalisissa palveluissa on tärkeää, varsinkin jos ajatellaan niin kuin nuoria aikuisia, että siellä ei ole mitään umpikujia, vaan että aina siellä voi niin kuin jotenkin mennä eteenpäin ja edetä haluamansa suuntaan. Mutta mä lopetan tähän. Kiitoksia. Olen Liisa Tiainen, Senior Surf-toiminnasta Vanhustyön keskusliitosta. Ja meillä tosiaan toiminta on nyt 6 vuotta menossa, että jonkin verran niin kuin ehtinyt tässä niin kaiken näköistä kokemusta kertyä. Ja Vanhustyön keskusliitto, kun on meillä niin kuin työnantajana, niin meidän näkökulmahan on tietysti niin kuin ikääntyvät ihmiset, ikäihmiset. Ja mä nyt puhun sekaisin seniorista ja ikäihmisistä, ikääntyvästä ihmisestä, ja ihan tasapuolisuuden vuoksi koitan käyttää kaikkia nimityksiä. Että tuossa äsken oli ihanasti nuo nuorten digipalvelujen hyvät käytännöt, niin ihan sama kyllä niin kuin pätisi tähän ikääntyneiden digipalvelujen hyviin käytäntöihin, että sinänsä kun puhutaan eri käyttäjäryhmistä, niin tämä ikään perustuva ryhmittely ei kyllä välttämättä niin kuin ole aina se oikea, koska ikäihmisissä niin on kyllä siis valtavia digiguruja yhtä lailla kuin sitten niitä, jotka eivät tosiaan niitä palveluja pysty tai halua käyttämään, että hyvin tämmöinen heterogeeninen ryhmä. No, digitalisaatiohan kaiken kaikkiaan, niin se alkaa olla joko sellainen kirosana, mutta senhän siis pitäisi auttaa ihmisiä eikä vaikeuttaa elämää. Toisen se kiva, kun nämä palvelut sitten jossain vaiheessa, toivotaan, että tämäkin hanke ilahduttaa mua suuresti, niin
auttaisi siinä, että palvelut pystyttäisiin tekemään semmoisiksi, että niihin ei välttämättä tarvittaisi enää sitä opastusta niin kauheasti, että se olisi jollain tapaa itseohjautuva, lukisi ajatuksia, mitä lie sitten tulevaisuudessa, mutta toistaiseksi kun kerran tarvitaan vielä sitä neuvoa ja tukea ja opastusta, niin meillä tämä senioriosuustoiminta, niin meidän päätehtävä on tukea tätä seniorien digiopastusta ja me toimitaan valtakunnallisesti. Tämä on muuten tämä leidi tässä, tämähän on Surfiina. Et jos joskus törmäätte, niin tunnistatte. Joo, tämä on mä kerron ihan lyhyesti meidän toiminnasta. Onko täällä joku, joka ei ole kuullut seniorisurfista, koska... No niin, oo. Kiva olla tämmöisessä ympäristössä, ei ole kaikki valmiiksi tuttuja. Eli seniorisuustoiminnassa, niin tämä on meidän ihan etusivulta tämä kuvakaappaus, niin siinä näkyy se, että mitä meillä tehdään. Eli me tuetaan opastustoimintaa valtakunnallisesti ja nythän puhutaan sitten pääsääntöisesti siis järjestöjen ja yhteistyössä kirjastojen kuntien kanssa tekevästä toiminnasta, jossa valtaosa opastajista on tämmöisiä vapaaehtoisia opastajia ja vielä yleensä vertaisopastajia eli itsekin senioreja. Ja tässähän on myös se hyvä puoli, että tällä tuetaan myös näiden opastajien hyvinvointia, että ei pelkästään sitä opastukseen tulevan ihmisen hyvinvointia. Yksi meidän työ tietysti tässä on rohkaista ja motivoida niitä ihmisiä, että miksi ylipäänsä kannattaa käyttää näitä odotettuja eläkevuosia jonkun ihme digiasioiden opetteluun, että mitä hyötyä, mitä iloa siitä voi ihmisille olla. Me myös rohkaistaan ihmisiä ryhtymään opastajiksi, että monella on paljon sellaista taitoa, jota hän voi toiselle jakaa ja hän saa siitä itsellensä mielekästä työtä, tai siis tehtävää, hehän ei ole työssä, mielekästä tehtävää eläkevuosinaan. Tuotetaan materiaalia sekä tämän opastustoiminnan tueksi että opastajien tueksi ja osa siitä on semmoista, mitä voi kyllä ihan itsekin opiskella. Meillä on paljon myös linkkejä muiden materiaaliin, ettei niinkään niin kuin meidän omaa tekemää. Ollaan laajassa yhteistyössä ja vaikuttamistyössä pyritään just siihen, että nämä ikääntyneiden ihmisten tarpeet käyttäjäryhminä otetaan huomioon siinä, kun suunnitellaan näitä käytettäviä palveluita. Eli palveluiden pitäisi olla... Sen tietysti saavutettavuus on jo direktiivivaatimus, mutta nimenomaan loogisia, just sitä, että ei tarvitse miettiä, että miten täältä pääsee eteen ja taaksepäin, vaan ihminen osaisi niitä helposti käyttää. Ja sitten vaikutetaan tietysti myös siihen, että säilytettäisiin, tai ei itse asiassa säilytetä nykyisiä palveluja, vaan tarjotaan se vaihtoehtoinen asiointitapa sellaisille ihmisille, jotka ei sähköisiä palveluja voi käyttää. Ja tässä tietysti ihanne olisi se, että palvelut olisivat sellaisia, että ei tarvitsisi vaihtoehtoista tapaa, vaan kaikki pystyisi käyttämään samaa palvelua, mutta voi mennä vielä muutama vuosi, että ollaan tällaisessa maailmassa. Mainitsen tässä, koska oli muutama ihminen, joka ei ole meistä kuullut, niin tosiaan tuosta meidän konkreettisesta avusta tähän ikäihmisen elämään, niin meillä on koottu näitä seniorien opastuspaikkoja valtakunnallisesti kartalle. Eli tuolta, jos itse vaikka omalle läheisellenne etsitte opastusta jostain muualta kuin täältä Helsingin alueelta esimerkiksi, niin voisitte siellä sen paikkakunnan nimellä tai järjestäjän nimellä tai muulla hakea sitä toimia. Toki täällä on siis Helsinginkin paikat, mutta tarkoitin sitä, että jos ihminen asuu kaukana, niin ette välttämättä tunne sitä seutua niin hyvin, että mitä siellä löytyy. Että tämä on ihan tehty nyt avuksi sitten siihen, että löytyy opastusta. Toisaalta tämä on hyvä apu myös meille siinä, että nähdään kaikki, jotka ollaan tämän tuen parissa toimitaan, niin nähdään, että missä on sellaisia paikkoja Suomessa, joissa ei opastusta vielä ole, eli pyritään sitä sinne järjestämään. Ja tuossa sanoin, että tehdään laajasti yhteistyötä, niin me ollaan tosiaan tässä vuosien kuluessa niin pyritty verkostoitumaan hyvin monen eri tahon kanssa, että ollaan niin kuin julkisen hallinnon kanssa paljon ollaan verkon digituen kanssa yhteistyössä ja ollaan muutenkin sitten näissä esimerkiksi digiarkeen neuvottelukunnassa, jossa koitetaan järjestöjen ääntä saada kuuluviin myöskin sitten siinä viranomaisten päätöksenteossa kuntien kanssa, kirjastojen kanssa. Sitten on eläkeläis- ja kansalaisjärjestöt, hän on hyvin semmoinen hyvä kanava valtakunnallisesti saavuttaa ihmisiä. Seniorien tietotekniikkayhdistykset täällä pääkaupunkiseudulla toimii Enteri, Tampereen seudulla Mukanetti,
Joensuussa Joenseveri ja Kuopiossa Savonetti ja sitten tietysti muita näitä, mutta nämä on ne, jotka on pitkään toiminut, joilla on paljon kokemusta. Että jos tässäkin hankkeessa tarvitaan jostain semmoista pitkäaikaista kokemusta, niin varmasti löytyy apua sieltä. Ja tosiaan sitten näitä muita käynnissä olevia digihankkeita, sähköisten palvelujen tuottajia, vanhusneuvostot on hyvin semmoinen hyvä vaikuttamiskanava. Eli toivoisin, että tästä meidän verkostosta on hyötyä myös sitten tässä Digiin hankkeessa, jos semmoista tarvitaan. Ja mä koitin miettiä, että miten nyt, kun sanoin jo tuossa, että nuortenkin palveluiden vaatimukset pätee ikäihmisiin ja muut, että onko jotain semmoista, mikä ikäihmisissä nyt olisi jotenkin tyypillistä, kun tämä oli tämä ikäihmisten näkökulma kuitenkin tässä takana, niin tyypillistä on just se, että ei ole mitään tyypillistä, vaan kaikki on erilaisia, mutta kaikki haluaa oppia, että semmoinen käsitys, että ihminen niin kuin vanhana sitten ei enää välitä, oppii uutta, niin kyse aika lailla harhakäsitys on, mutta oppivat ehkä eri lailla kuin nuorempana. Voi olla, että siihen tullut jotain muuttumista. Ihmiset on kiinnostunut hyvin eri asioista. Ei voi ajatella, että kaikille nyt neuvotaan tämä just näin, vaan on monenlaista kiinnostuksen kohdetta. Mutta haluavat olla itsenäisiä. Moni haluaa edelleenkin, riippumatta siitä, millä tavalla tehdään palveluita ja muuta, niin haluaisivat itse hoitaa mahdollisimman pitkälle asiat, ainakin osaksi. Että tämmöinen valtuuttaminen on tosi hyvä asia, puolesta asiointi ja muu, mutta moni haluaisi pitää nyt ainakin jotain itsellänsä, ettei niin kuin ihan kaikkea anna pois, että säilyy se semmoinen osallisuuden ja itsenäisen suoriutumisen tunne. Sitten ihan varmasti löytyy niitä, jotka ei kerta kaikkiaan halua kuulla mitään Digistä. Ja sille heitäkin täytyy ymmärtää. Musta olen sitä mieltä itse henkilökohtaisesti, että ei niin kuin ihmistä, joka on jo niin kuin työnsä tehnyt ja on eläkkeellä ja muuta, niin ei häntä nyt oikeastaan edes pakottaa johonkin. Mutta tämä nyt on vaan mun ihan oma mielipiteeni. Ajattelen ehkä että omaakin tulevaisuutta tässä. Ja sitten semmoinenkin, joka haluaisi, niin ei välttämättä pysty. Eli tulee iän myötä, jos on jo valmiiksi jotain vaivaa, niin ei ne välttämättä niin kuin iän myötä parane. Eli tulee kaiken näköistä estettä siihen oppimiseen, osaamiseen ja jonkun digilaitteen käyttöön. Ja sitten tietysti toi, että liikkuminen on monelle vaikeaa. Eli se, että missä pääsetkö sinne, vaikka pystyisit tekemään, niin pääsetkö sinne vaikka opastukseen, pääsetkö menemään jonnekin tiettyyn paikkaan. Että nämä on tämmöisiä tyypillisiä, mitä tulee mieleen. Ja sitten taas näitä haasteita, mitä digiin liittyen nimenomaan ihmisillä on, niin on just nämä, tässä on mainittukin monessa, että on tämmöisiä pelkoja. Ne on joko voi olla oikeita pelkoja tai kuviteltuja pelkoja. Siellä taustalla voi olla osaamisen puutetta, tiedon puutetta. Tämmöistäkin on paljon, että ikäihmisille ne omat rakkaat lapset ja lapsenlapset niin kuin sanovat tosi kauniisti, että kuule et sä enää tähän pysty. Niin se on semmoinen aika lamauttava asia sitten, että monesta asiasta voi johtua. Toi termistö sitten näissä sähköisissä palveluissa. Ministeri Paatero sanoi tuossa viime viikolla tilaisuudessa, käytti tämmöistä byrokratiakieltä esimerkkinä tuossa ja mun mielestä kuvaa hyvin sitä, että ei välttämättä kaikki ole ihan selvä. Ja sitten noista tässä tämä käyttöliittymäasia varmaan Digiin hankkeella korjautuu, ei ole enää olemassa huonoja käyttöliittymiä. Avun löytäminen on välillä vaikeaa, sitten on otettava huomioon nämä taloudelliset seikat, että ei ole ihan halpaa hankkia tarvittavia laitteita, tarvittavia yhteyksiä ja vielä sitten suunnilleen 3 vuoden välein uusia niitä, että tämäkin pitäisi huomioida. Mutta sitten ennen kaikkea ikäihmisten kokemuksissa, niin se mikä on kaikkein pahin on se, että koko ajan kaikki muuttuu, just kun oppii, niin taas on muuttunut. Et se on jollekin muulle voi olla kiva, kun tulee aina uutta ja hienoa, mutta että useimmat ikäihmiset ei sitä kaipaa. Et se on niin kuin aika yksinkertainenkin asia. Aha, jo. Ja sitten tässä, missä kaikki meistä, jotka käyttää digilaitteita, niin näkee tuonne, että mitä kaikkea kysytään. Toi on se, missä ne ongelmat on tuossa ylhäällä. Ja sitten
se, mikä tässä on tämä dilemma, niin on se, että noihän kaikki pitää osata ennen kuin pystyy käyttämään niitä soteen ja kaikkien muiden sähköisiä palveluita. Eli siinä on aika paljon sitä opastustarvetta ennen sitä. Se sitten, miten niin kuin jos itse olette iäkkään kanssa tekemisissä, niin miten kannattaa tehdä, niin yksi asia kerrallaan sen ihmisen omaan tahtiin ja koittaa selvittää, mistä hän on innostunut, mistä hän on kiinnostunut ja sitä kautta mennään eteenpäin. Että se voi joskus olla ihan siis pienikin asia, joka estää sen ihmisen eteenpäin pääseminen ja toisaalta se pienikin asia voi auttaa eteenpäin. Eli kaikki voivat auttaa ja ihmisen elämän laatua parantaa. Ja kun itse aiheessa, että mitä ikäihmisten kokemuksia, niin oletteko tutustunut Priitta Koskiahon Ihan pihalla -tutkimukseen? Kansalaistutkijat antavat ikäihmisen näkökulmaa siihen, että mikä on vaikeaa digitaalisessa yhteiskunnassa. Ja mä suosittelisin kyllä lukemaan, se on ihan kiva tutkimus. Siitä on SOSTEn sivuilla linkki ja SOSTEn sivuilla myös tämä on tiivistelmä. Niin, täällä on mun mielestä ihan konkreettisia asioita siitä, että mikä ikäihmisillä on haasteena. Ja mikä siinä oli mun mielestä kaikkein eniten jäi mieleen oli se, että nämä kansalaistutkijat, jotka tässä oli mukana, he olivat korkeasti koulutettuja ihmisiä ja jokainen sanoi, että heillä on vaikeuksia sähköisten palveluiden käytössä. Että tämä ei ole mikään niin kuin kuviteltu asia, mutta se on tutkittuna. Ja meillä Surfista meille saa olla yhteydessä, meiltä saa lisätietoja silloin, kun opastukseen liittyviä asioita on kyseessä. Ja sitten muutenkin tietysti tosiaan niin kaikkeen ikäihmiseen liittyvää. Ja tässä hankkeessa tosiaan niin olen iloinen, kun saamme olla mukana ja toivon tosiaan, että tässä saadaan niin kuin ihan uusia näkökulmia tämmöisten sähköisten palveluiden tuottamiseen ja niiden, minkä osana uskaltaa sanoa, helppokäyttöisyys on ehkä semmoinen hyvä sana tässä. Kiitos. Joo, hei vaan. Mä tuun JADE-toimintakeskuksesta Käpyrinne ry:stä. Me tehdään ikääntyvien vieraskielisten parissa työtä täällä Helsingissä. Ja automaattisesti uloskirjattu on otsikko, joka pitää monesti paikkansa, kun puhutaan vieraskielisistä tai iäkkäistä. Eli tämän Digiin hankkeen ikään kuin kahteen teemakokonaisuuteen kuulutaan, kun on sekä ikääntyvät että sit toi monikulttuurisuus meillä. Digipalvelut tuo uuden kerroksen haasteita palveluissa asioimiseen tai niissä suunnistamiseen. Ja mä nyt nostan tässä muutamia esille. Kielitaito on aika semmoinen selkeä, iso kynnys sinne palveluihin päätymiseen tai siellä niin kuin asioiden ymmärtämiseen. Pahoittelen, jos on vähän liian pienellä tuo, mutta yritän sen sieltä puhua teille auki. Eli kun puhutaan ikääntyvistä Suomeen muuttaneista tai täällä ikääntyvistä henkilöistä, jotka on muuttanut jo nuorempana, niin se kielitaito on se ensimmäinen tai se suurin asia, joka tulee esteeksi. Uuden kielen ja sitten toisaalta uudenlaisen palvelujärjestelmän oppiminen vie paljon aikaa ja ei välttämättä niinku ole mahdollista sellaisenaan kuin se meille on, jotka on täällä elämämme asuttu ja oltu niinku mukana. Erityisesti kun katsotaan sit luku- ja kirjoitustaidottomia, eli osa tänne muuttaneista on omalla äidinkielellä luku- ja kirjoitustaidottomia ja sitten ehkä oppivat kirjoittamaan suomeksi, mutta voitte kuvitella, että ei sitä kielitaitoa sillä tavalla helposti sit hankita. Ja myöskin niille, jotka osaa puhua suomea, osaa keskustella ihmisten kanssa, on ehkä jopa olleet työelämässä Suomessa, niin se kielitaito sit rupeaa ikääntyessä heikkenemään, kun ei ole paikkaa, missä harjoittaa sitä. Ja asioimiseen, juurikin näissä digipalveluissa asioimiseen tarvittava kielitaidon taso pitää olla aika korkealla, että ymmärtää esimerkiksi sitä viranomaiskieltä, mitä siellä puhutaan. Samoin kuin tässä Liisa-esityksessäkin tuli ilmi. Ja tämä ei kosketa ainoastaan ikääntyviä, mutta myös esimerkiksi kotiäitejä,
omaishoitajia, jotka on siellä kodin piirissä, jolla ei ole välttämättä sellaista yhteisöä siinä ympärillä, jossa sitä suomen kieltä, alkeellista tai aloittavaa suomen kieltä voisi sitten harjaannuttaa. Ja palveluissa käytettävä kieli on usein vaikea selkoista, eli tietyllä tavalla sen selkeyttäminen, selkokielistäminen voisi olla yksi steppi eteenpäin ja sillä voisi jo sitä saavutettavuutta parantaa. Ja kuten mä sanoin, niin palvelujärjestelmä on vieras, se on hyvin erilainen kuin se on mahdollisesti kotimaassa ollut, varsinkin kun me puhutaan Euroopan ulkopuolista maista Suomeen muuttaneista, joita meilläkin JADE-toimintakeskuksessa käy. Eli se on vieras ja ei ole tarpeeksi maahan muuttaneilla iäkkäillä ihmisillä tietoa siitä, että mihin pitää suunnistaa, kun erilaisia palveluita haetaan, tai edes, että mihin olen oikeutettu. Verkkosivut ei ole aina riittävän johdonmukaisia, kuten tässäkin tuli ilmi, niin ne myös uudistuu aika paljon. Sinne tulee koko ajan, jos jonkun asian on oppinut, niin sitten se seuraavalla viikolla tai kuukauden päästä voi olla jo ihan erinäköinen, eikä välttämättä loogisia. Ja se, mitä me huomataan, me annetaan palveluneuvontaa, kuten monet muutkin järjestöt. Eli meille tulee ihmisiä, jotka kaipaa apua digiasiointiin, mutta ihan vaan ajanvarauksiin tai ihan mihissä tahansa sote-palveluissa lähinnä. Niin me huomataan usein se, että siellä tapahtuu myös yllättäviä asioita. Eli voi olla, että se järjestelmä jossain vaiheessa heittää ulos. Tämä mun esityksen nimi me mun kollegoiden kanssa se mietittiin ja tuli mieleen esimerkiksi Kelan asioimispalvelu, johon palveluneuvojan kanssa täytetään vaikkapa asumistukihakemusta ja sitten jos laittaa sieltä väärästä raksista tai väärästä paikasta taaksepäin, eikä toki koske vaan Kelaa, vaan monta muutakin palvelua, niin sitten yhtäkkiä järjestelmä tietoturvasyistä heittää ulos ja olet automaattisesti ulos kirjattu ja sitten on taas silleen, että mitäs tämä tarkoittaa ja mitä nyt tapahtuu. Tässä on muutama lainaus meidän ikäihmisiltä kielitaitoon liittyen. Aiemmin osasin suomea hyvin, käytin sitä päivittäin, nyt olen unohtanut paljon. Yritän opetella 5 uutta sanaa joka päivä. Se on hankalaa, muistini ei enää toimi kuten ennen. En osaa suomea tarpeeksi hyvin, minua huolettaa, onko palveluissa henkilökuntaa, joka pystyy puhumaan minun kanssani. Palveluneuvonnan tarve on siis ilmeinen ja tätä palveluneuvontaa tarjoaa järjestösektori laaja-alaisesti. Myös semmoisissa tilanteissa, kun se palvelu itse asiassa kuuluisi hoitaa siellä viranomaisen pakeilla, ei meillä järjestöissä. Eli meillä ei ole ikään kuin sitä sosiaalihuollon tai välttämättä terveydenhuollon osaamista auttaa, mutta me autetaan, koska ei ole oikeastaan muitakaan, jotka pystyy vaikkapa vieraskielistä henkilöä auttamaan. Se on tehtävä omakielisesti. Ja tämmöinen epävirallinen apu myös vaarantaa tietoturvan. Tuun siihen hetken päästä. Eli me paljon autetaan järjestöissä omankielisesti. Se on se keino, millä tavoittaa. Me käännetään erilaisia viranomaispapereita, me tehdään ajanvarauksia, me soitetaan lääkäriaikoja ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli ihmiset yleensä tulee antaa meille verkkopankkitunnukset, ei ehkä anna, he laittaa ne itse sinne koneelle, mutta käytännössä sen jälkeen he ei niin kuin osaa siellä palvelussa mitään tehdä, koska kaikki on suomeksi. Ja sitten sitä, vaikka sitä asiakkaan kanssa tehdään yhdessä, niin kyllä se aika paljon on sen palveluneuvojan vastuulla. Ja tässä nyt tulee se, että vielä tämmöisiin järjestöihin, jotka auttaa ihmisiä, niin kyllä me varmaan voidaan luottaa. Me ollaan läheisissä yhteyksissä myös viranomaisia ja tehdään yhteistyötä, mutta on paljon liikkeellä epävirallista neuvontaa. Eli tuolla internetin keskustelupalstoilla, Facebookissa, tai on myös tällaisia ihan voisi sanoa puljuja, jotka ottaa rahaa siitä, että ne täyttää ihmisten kansalaisuushakemuksia tai jotain muita hakemuksia. Meille tulee sitten sellaisia vastaan, että okei, nyt on jotain väärää tapahtunut. Me voitte vaan kuvitella, että minkälainen tietoturvariski tälle ihmiselle siitä tulee. Lähestulkoon kaikkiin palveluihin kirjaudutaan aina verkkopankkitunnuksilla. Vielä 5 vuotta sitten maahanmuuttajien, jotka oli kotoutuvia, ei ollut mahdollista saada välttämättä verkkopankkitunnuksia. Eli sekin on 5 vuoden aikana vasta tullut, että niitä verkkopankkitunnuksia ylipäätään pysty saamaan. Ja voitte kuvitella, että miten vaikeaa iäkkään on löytää luotettavaa tahoa, johon mennä, johon uskaltaa antaa verkkopankkitunnukset ikään kuin ja palvelut.
Eli munkin silmille, vaikka en ole sosiaalityöntekijä tai en ole terveydenhuollon työntekijä, niin mä näen päivittäin paljon sellaisia asioita, jotka on hyvin henkilökohtaisia, mutta näillä ihmisillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta ikään kuin käsitellä niitä. Et mieluummin tulevat järjestöihin, kun sitten menevät jollekin hyvin epäviralliselle taholle. Kaikilla ei ole läheisiä rinnalla kulkijoita auttamassa. Se pitää muistaa. Me helposti ajatellaan, että Suomeen muuttaneet tulee isoista perheistä ja siellä on aina sitä nuorempaa sukupolvea mukana. Välttämättä ei ole. Meillä on iäkkäitä, jotka on täällä kahdestaan pariskuntana ja lapset saattaa olla jossain ulkomailla tai vielä siellä kotimaassa. Palveluneuvontaa on siis kehitettävä siinä rinnalla. Kuten täälläkin on tullut esille, niin se, että pystyy asioimaan ihan kasvokkain jonkun kanssa, niin se on hirvittävän tärkeää erityisesti tälle meidän kohderyhmälle. Hei, mä väitän, että siellä on osa, joka totta kai pystyy menemään tähän digitalisaatiojunaan mukaan, mutta siellä tulee aina olemaan ihmisiä, jotka ei ikinä pysty hallitsemaan sitä suomen kielen tasoa tarpeeksi hyvin, niin että ne pystyisi asioimaan itsenäisesti. Tai sitten ymmärtämään sitä digiympäristöä tarpeeksi hyvin. Tärkeän informaation tulee olla saatavilla useissa eri formaateissa, ei ainoastaan sillä viranomaiskielellä. Esimerkiksi kuvat auttaa, se selkosuomi auttaa. Voisi kuvitella, että digiympäristössä pystyisi myös aika helposti kääntämään ihmiset eri kielille näitä sisältöjä. Ja monesti mulle sit sanotaan, että no miksi te ette mene vaikka Infofinlandin sivuille. Osa ehkä tietää sen. Se on semmoinen verkkopalvelu, hyvä verkkopalvelu, kyllä siellä on perustietoa Suomesta eri kielillä, mutta se on staattista tietoa. Se, että siellä kerrotaan, että Kelasta saat näitä palveluita, niin se ei auta sua hakemaan toimeentulotukea Kelasta, eikä asioimaan eläkepäätösten kanssa. Yhdenvertaisuuden toteutuminen on viranomaisten vastuulla, ja tässä yhdenvertaisuuslaki ei puhu vaan siitä, että se kieltää syrjinnän, vaan se nostaa esille sen, että viranomaisten tehtävänä on edistää yhdenvertaisuutta, ja se pitää toteutua myös näissä palveluissa. Tässä on taas muutama lainaus meidän iäkkäiltä. Emme tiedä, mitä meille tapahtuu sitten, kun olemme vanhuksia, emmekä pysty hoitamaan omia asioita. Kuka meitä auttaa? En haluaisi pyytää lapsiltani apua. Tiedän, että he ovat kiireisiä. Haluan hoitaa asioitani itsenäisesti, vielä kun siihen pystyn. Ja sitten ne keskeiset asiat on juurikin se, että sähköiset palvelut harvoin korvaa sitä kasvokkain tarvittavaa apua ja tarvetta kohtaamiseen. Monesti siellä, kun palveluneuvontaan tulee ihminen, niin siellä on monta eri asiaa. Ei ainoastaan se yksi lääkärin todistus tai joku muu, vaan monta muutakin juttua. Vieraskielisten kohdalla on ikään kuin tuplasti tämmöinen haavoittuvuusriski. He ovat ikääntyviä ja sitten he ovat vielä vieraskielisiä. Ja keskeisimmät syyt, mitä tässä on jo tullut esille, niin on se kielitaidon puute tai sen heikkeneminen, ja sitten sinne vaikuttaa myös se luku- ja kirjoitustaidottomuus osalla. Palvelujärjestelmä on vieras, digiympäristö on vieras, ja ne muuttuu koko aika. Ja sen lisäksi ihan kaikkia ihmisiä niin vaikuttaa toi, niin kuin digisyrjäytymiseen vaikuttaa koulutustausta ja sosioekonominen asema, joka voi tiettyjen maahanmuuttajaryhmien kohdalla myös korostua. Esimerkiksi pakolaisena tulleet niin on sosioekonomisesti heikommassa asemassa useimmiten. Lyhyesti vielä JADE-toimintakeskuksesta. Me ollaan tämmöinen matalan kynnyksen kohtaamispaikka ikääntyville vieraskielisille. Meillä tarjotaan ryhmätoimintaa ja palveluneuvontaa omalla äidinkielellä. Ja yhä enemmän siinä palveluneuvonnassa korostuu digiasiointi. Sen lisäksi me tuotetaan tietoa palvelutarpeista ja iäkkäiden palveluille tehdään paljon tämmöistä vaikuttamistyötä ja koulutusta niin, että asiat lähtisi myös kehittymään. Ja ollaan ilolla tässä Digiin hankkeessa myös mukana sitten. Kiitos.